Joo, tervetuloa Saavuta-hankkeen webinaariin tänä kesäkuisena perjantai-aamuna. Kiva, että olette päässeet paikalle. Tämmöisellä agendalla mennään tänä aamuna. Eli tuossa hetken kuluttua Minea sitten lausuu muutaman sanan sitten hankkeesta. Ja sitten me siirrytään siihen, että katsotaan sitä nykytilannetta. Tässä hankkeessa on ollut meillä nyt kevään aikana se, että me ollaan tutkittu tapahtumien nykytilannetta saavutettavuuden näkökulmasta, mutta mä ajattelin, että mä voisin kertoa teille hieman siitä ihan tämän tapahtuman kävijän, eli tavallaan teidän asiakkaiden näkökulmasta muutaman case-esimerkin kautta. Sitten Tea kertoo meille vähän siitä, että miksi on tärkeää ja hyödyllistä panostaa tapahtumien esteettömyyden saavutettavuuteen noin ylipäänsäkin. Sitten pidetään pieni tauko ja sitten sen jälkeen me katsotaan tätä kehittämisnäkökulmaa, että miten me sitten, jos ja kun me halutaan kehittää sen meidän tapahtuman saavutettavuutta, niin millä tavalla. Siinä on tietysti olemassa moniakin tapoja, mutta mä annan siihen teille sitten vinkkejä ja työkaluja sitten siihen. Ja sitten mä ajattelen, että tässä kevään mittaan puhuttanut tämmöinen kysymys siitä, että kun meillä on tämä taiteen vapaus ja taiteilijuus ja sitten on tämä saavutettavuus, niin miten jos ne joskus vaikka vähän törmääkin toisiinsa, niin miten voitaisiin ehkä päästä siihen semmoiseen hyvään lopputulokseen niin kuin molempien kannalta. Ja sitten me vedetään vähän yhteen lopuksi. Mutta Minea, ole hyvä. Kiitos ja huomenta kaikille ja tervetuloa mukaan Saavuta-webinaariin. Mun nimi on Minea Taival-aho ja mä oon tämän Saavuta yleisöt yhdenvertaisesti mukaan kulttuuritapahtumiin hankkeen koordinaattori. Mä työskentelen täällä Oulun kulttuuritapahtumayhdistyksessä, joka sijaitsee Kulttuuritalon Valveella Oulussa. Meidät tunnetaan esimerkiksi Oulun juhlaviikoista. Ja sitten Oulun kulttuuripääkaupunkivuotena meillä on tuotannossa suuri Delta Life-projekti. Meidän kautta on saatavilla tuotantopalveluita ja sitten myös me toteutetaan näitä alan kehittämishankkeita. Ja tosiaan tänä keväänä me ollaan työskennelty asiantuntijoiden johdolla 9 pienen kulttuuritapahtuman kanssa ja selvitetty saavutettavuuden nykytilaa, viestinnän ja fyysisen ympäristön ja sosiaalisen saavutettavuuden näkökulmista. Ja tänään on toisen Saavuta-webinaarin vuoro ja me paneudutaan fyysisen ympäristön esteettömyyteen. Ja mun rooli tässä kevään aikana tämän kaiken koordinaation lisäksi niin on ollut seurata vierestä ja oppia. Ja näistä esteettömyyskatselmuksista, mitä me ollaan toteutettu, niin tähän tämmöiseen omaan työkalupakkiin on jäänyt tämmöinen päänliike. Eli nykyään mä katselen aika paljon enemmän kynnyksiä ja lattian tasaisuutta, kun menen katsomaan jotain tapahtumapaikkaa kuin seiniä ja kattoa. Ja siinä siis kaikille hyvä vinkki, että jo pelkästään tällä saa jo aika paljon enemmän tietoa siitä tilan esteettömyydestä. Me ollaan aika perusasioiden äärellä tänään. Jos ihminen ei pääse sisään, niin hän ei voi osallistua tapahtumaan. Ja tänään tosiaan tutustutaan siihen esteettömyyteen tarkemmin ja siihen, että mitä se tarkoittaa kolmannen sektorin pienten kulttuuritapahtumien kontekstissa. Ja me toivotaan tästä webinaarista keskustelevaa, eli kertokaa rohkeasti omista kokemuksistanne, kysykää ja kyseenalaistakaa. Ja puheenvuoron voi pyytää nostamalla kättä. Se löytyy tuosta alapalkista semmoinen kädenkuva. Sitä kun painaa, niin sitten annetaan puheenvuoro. Ja chatti on myös käytössä, eli siellä voidaan sitten myös käydä keskustelua. Ja sovelletaan tähän virtuaalitilaan meidän Oulun juhlaviikkojen turvallisemman tilan periaatteita. Ja sieltä nostan esiin tämmöisiä sanoja kuin, että kunnioitetaan toisten mielipiteitä, kuunnellaan, opitaan ja ennen kaikkea rentoudutaan. Ja näiden webinaarien lisäksi vinkkejä saavutettavuuden kehittämiseen niin löytyy jatkossa myös meidän Insta-tililtä @kulttuuritapahtumayhdistys. Tervetuloa.
Hyvä, kiitos Minea tästä ja mennäänpä sitten. Vielä mä tykkään, että on tavoitteet tapahtumalla, niin mä vielä kertaan sen, että mitä on ikään kuin odotettavissa tämän 2 tunnin aikana. Eli tavallaan se, että kun me puhutaan siitä niin kuin, niistä perusasioista, eli miten me päästään osallistumaan, mutta sitten ehkä se, että miten me rakennetaan sitä kävijäkokemusta sen kehittämisen niin kuin lähtökohtana. Miten me tehdään sitä kehittämistä ja miten me ollaan tavallaan sitten, kerrotaan myös siitä, että minkälaisia havaintoja me te ja minä ollaan tässä kevään mittaan tehty teidän tapahtumien kanssa. Tuossa lukee, että 1 paikasta, mutta oikeastaan niitä on tulossa ihan useammastakin paikasta, niitä havaintoja ja kehittämisideoita. Ja sitten tosiaan siitä taiteen ja saavutettavuuden suhteesta ja sitten tietenkin tämä koko 2 tuntia tähtää siihen, että te saatte sitten vinkkejä ja työkaluja sitten sen oman tapahtumanne kehittämiseen. No, lienee paikallaan ensin esittäytyä lyhyesti. Mun nimi on tosiaan Marko Jääskeläinen. Mä oon ollut aika pitkään jo yrittäjänä, mutta ehkä mä voisin luonnehtia sillä tavalla, että mun niin kuin toimintaa tai sitten mitä mä teen mun asiakkaiden kanssa, niin se pohjautuu tämmöiseen niin kuin Design for All-ajatukseen. Ja että oli kysymys sitten vaikka tapahtumasta tai jostakin muusta, mutta se, että me pyrittäisiin suunnittelemaan se sillä tavalla, että se olisi vähän niin kuin tämmöisten Design for All-periaatteiden mukainen. No, rakennetun ympäristön kanssa mä oon pisimpään työskennellyt, mutta sitten mulla on myös vahvaa taustaa viestinnästä ja mä myöskin sitä sitten oikeastaan näitä 2 sitten yhdistän mun työssä ihan sujuvasti. No, sitten mulla on mukana myös tämmöinen työelämä- ja rekrytoinnin näkökulma. Mä puhun myös työelämän niin kuin viitekeksin kautta näistä asioista. Ja sitten oikeastaan, jos ajatellaan niin kuin ihan isossa kuvassa, niin me puhutaan tänä päivänä paljon niin kuin vastuullisuudesta ja se on tietenkin hirveän laaja asia, mutta se, että silloin kun me puhutaan ihmisistä, niin me puhutaan oikeastaan niin kuin sosiaalisesta vastuusta ja myöskin siihen liittyen teen sitten koulutusta ja konsultointia. Mutta tänään mulla on ilo pitää tämä webinaari yhdessä teidän kanssa, joka voikin sitten kertoa itsestänsä lisää. Kiitos Marko ja huomenta kaikille munkin puolesta. Mun nimi on Teija Tuihio ja mä oon toinen tämän hankkeen asiantuntijoista. Ehkä osa muistaa mut viestintäwebinaarista, eli suurin osa mun tapahtumista keskittyy viestintään tänä vuonna, mutta on päässyt myös esteettömyyttä yhden tapahtuman kanssa erityisesti pohtimaan. Mun tausta on itse asiassa palvelumuotoilussa, mikä tarkoittaa hyvin pitkälti siis asiakaskokemuksen suunnittelua. Ja esteettömyysasiantuntijana mä oon työskennellyt nyt muutaman vuoden ja yrittäjänä samoin 2 vuotta. Mutta muuten mulla on näistä asiakaskokemuksen kehittämisestä yli 10 vuoden kokemus. Ja sitten mä oon ehkä erityisesti, niin kuin Markokin toki, tätä rakennettua ympäristöä katsonut esteettömyyden näkökulmasta, mutta mä oon myös opiskellut ja koulutan ja puhun esteettömästä matkailusta paljon, mikä tietysti liippaa tapahtumia jossain määrin läheltä, jos mietitään tapahtumamatkailua vaikkapa. Semmoinen. Innolla odotan tämän päivän webinaaria. Kiitos, kun olette paikalla. Yes, kiitos Tea. No niin, tämmöinen pieni lämmittelytehtävä tähän kohtaan haluttiin ottaa teidän kanssa ja kuulla teiltä vähän siitä, että no mitä tavallaan nyt näin etukäteen tai tässä hetkessä, niin mitä teillä niin kuin herää tästä asiasta, minkälaisia ajatuksia, tietoa tai kenties oletuksiakin, tai miksi ei vaikka odotuksia tämän webinaarin suhteen, niin laittakaapa sinne chattiin vähän tähän liittyen asioita. Mulla on tämä näytönjako päällä, niin mä en nyt näe sitä chattia, mutta... Minä voin moderoida chattia ja katsotaan muutama minuutti kirjoittamiselle ja muistutan vielä, että tässä kohtaa ei ole siis oikeita tai vääriä vastauksia, eikä tarvitse jännittää sitä, että miten sanoo jonkun asian, vaan kaikki ajatukset, kokemukset on tosi tervetulleita. Nimenomaan.
ensimmäisiä kommentteja alkaa tulla, kirjoitelkaa vaan lisää, mä alan kohta. Sitten kun olette saanut kirjoitettua hetken rauhassa, niin lukemaan näitä. Mahtavaa, nyt alkaa löytyä kommentteja, laittakaa vielä tulemaan. Saa vielä kirjoittaa, minä rupean täältä lueskelemaan ja jos haluat kommentoida omaa kommenttiasi, niin ei muuta kuin mikki auki ja saa heti kommentoida. Mutta täältä on tullut Pohjoiselta operakomppanialta ajatus, että esteettömyys on moninainen kokonaisuus, johon voi vaikuttaa yllättävän pienilläkin seikolla. Tämä pitää ihan täysin paikkansa. Pienilläkin asioilla voi parantaa, jos ei kaikkien, niin ainakin aina joidenkin esteetöntä kokemusta, ja se on tosi tärkeää. Ja halutaan tietysti kannustaa pieniinkin esteettömyysparannuksiin. Sitten on tullut kommentteja, että rakennetun tilan esteettömyyskartoituksen lukeminen on ollut silmiä avaava kokemus siitä, miten laaja aihe on, ja se on totta. Esteettömyys on hirveän laaja aihe, ja se on myös aika yksityiskohtainen aihe, kun mennään tuonne esteettömyyskartoitustasolle, niin ne on monesti asiantuntijan tekemänä erittäin yksityiskohtaisia dokumentteja. Sitten on tullut kommentti, että esteettömyyttä monenlaista, kulkeminen ja osallistuminen pitäisi olla turvallista. Kyllä, esteettömyys monesti huomioi turvallisuuden ja sen pitäisi ottaa huomioon näkö, kuulo, liikkuminen ja myös sosiaaliset vaikeudet. Nykyään puhutaan siis monesti myös neurodiversiteetistä esteettömyyden kontekstista ja monet asiat, mitkä parantaa näkö- ja kuuloesteettömyyttä, saattaa parantaa myös sitten neurodiversiteetin kokemusta. Minealta on tullut loistava huomio induktiosilmukasta, joka on siis kuulovammaisten apuväline, joka johdattaa mikrofonista äänen suoraan kuulokojeeseen. Erittäin tärkeä apuväline esteettömyydessä. Sitten on kommentti fyysisen ympäristön esteettömyydestä ja myös henkisestä esteettömyydestä. Esteettömyys on osa saavutettavuutta, jossa on useampia eri osa-alueita, ja se on ihan totta. Esteettömyys on yksi osa siinä. Esteettömyyden avulla lisätään yhdenvertaisuutta, osallisuutta ja moninaisuutta, ja esteettömyys on ennen kaikkea asenne, ja tässä ehkä esteettömyyden kehittämiseen liittyy kyllä asenne. Esteettömyys on hyvin pitkälti myös ihan fyysistä ympäristöä. Ja sitten on tätä samaa ajatusta, että mielentila mahdollistamisen ajatuksesta. Paljon tekemistä vielä. Se on hyvä huomata, varmasti on. Olemme moni tässä ihan alkutekijöissä, mun asiakkaista moni tarvitsee paljon tähän vielä tukea ja apua, ja se on tosi ok. Sitten on joku hoksannut, että saavutettavuus on muutakin kuin se fyysinen tila, ja koko aika oppii lisää, se on hienoa. Sitten on tullut kommentti juurikin tähän liittyen viittomakielestä, kuvailutulkkailusta. Kyllä, saavutettavuus ja esteettömyys voi koskea myös tällaisia asioita. Turvallisen tilan periaatteet mainittu. Pienet asiat rakentaa kokonaisuutta, esimerkiksi oviaukkojen leveys. Erittäin tärkeä pointti, jos oviaukko on liian kapea, niin siitä ei apuvälineellä pääse, ja sitten ei pääse. Ja sitten tullut tärkeä kommentti, että esteettömyys hyödyttää monesti ihan kaikkia kävijöitä, ei pelkästään niitä, joiden osallistuminen riippuu osittain tai kokonaan siitä, ja tähän me itse asiassa vielä palataankin tässä webinaarissa. Kiitos. Aivan mielettömän hyviä ajatuksia, tietoa, oletuksia, hyvin pitkälti oikean suuntaisia myös. Haluaako Marko kommentoida näitä, mitä juuri luin tässä? No ei muuten kuin kiitos runsaista kommenteista. Ja tosiaan niin tämä kuvaa juuri sitä, että kuinka laajan asian ääressä me ollaan. Ja ehkäpä me tässäkään 2 tunnissa ei ihan kaikkea ehditä tästä ratkaista, mutta saadaan ainakin työkaluja sitten jatkotekemiseen varmaan itse kullekin. Kiitos kommenteista ja mennäänpä sitten eteenpäin. Tosiaan niin kuin tuossa sanoinkin, niin ajattelin tähän alkuun ottaa tämmöistä nykytilan kuvausta muutaman esimerkin kautta, joita toki on tässä luvassa pitkin matkaa muutenkin, mutta ajatuksena oli siis se, että jos me ajatellaan tilannetta, jossa
henkilö X on menossa niin kuin ensimmäistä kertaa johonkin tapahtumaan tai tapahtuman paikkaan, jota se ei entuudestaan tunne, niin sitähän, jos mä olen jossakin jo käyty, niin me osataan varautua siihen ja meillä on vähän niin kuin jotakin ennakkotietoa sieltä, mutta kuvitellaan, että meillä ei ole, niin mitä se tarkoittaa sitten? Ja mä otan tähän tosiaan muutamia esimerkkejä, niistä ensimmäinen on Oulun kaupungin tapahtumakalenteri. Ja näette, että siinä on siis ajatuksena se, että siinä etsitään tapahtumia, joita on Oulun seudulla, että mihin mä voisin tänään lähteä käymään. Ja tämä on rakennettu sillä tavalla, että tässä on tuossa etusivulla on sitten muutamia kriteereitä, josta yksi on sitten, tuolla lukee, että esteet, että mä voisin sitten ruksata tuosta tuon kohdan ja sitten nähdä sitten sitä myötä sitten esteettömät tapahtumat. Nyt tässä välissä sanon, minkä äsken unohdin, niin tosiaan, mutta saa keskeyttää, että jos teillä on kommentteja tai kysymyksiä, niin saa keskeyttää myös välissä minut. Niin tosiaan, niin nyt sitten kun mä olen vähän tämmöinen niin kuin utelias, mä haluan tietää, että miksi asiat on niin kuin ne ovat, niin mä sitten otin yhteyttä tuonne kaupungin viestintään, joka ylläpitää tätä kalenteria ja tai niin kuin on siellä taustalla. Ja kysyin, että no, miten että kun tuossa on tuo kriteeri, niin millä tavalla se sitten niin kuin sinne ilmestyy, että miten se, niin kuin, miksi joku saa esteettömyystagin ja joku toinen ei saa. Niin hän kertoi, että se tällä hetkellä perustuu tapahtuman järjestäjän omaan arvioon siitä, miten asiat ovat. Ja sitten niin hän kertoikin, että tähän on tulossa, on havaittu kehittämistarvetta tämän asian suhteen, mutta että jos me ajatellaan nyt sitä tapahtumakävijää, joka etsii niitä kivoja tapahtumia Oulun seudusta, niin hän ei siis käytännössä niin kuin tiedä, että miksi joku tapahtuma on esteetön tai ei ole. Ja nyt en tavallaan niin kuin sanokaan, että teidän pitäisi tähän niin kuin hirveästi niin kuin lähteä mitään tekemään, että olette kalenterin käyttäjiä varmaan korkeintaan, mutta se, että niin kuin, kun me ajatellaan sitä tapahtumakävijää ja sitten sitä teidän tapahtumaa, niin tavallaan niin kuin, jos te merkkaatte jonnekin tai sanotte jotakin tapahtumaa esteettömäksi, niin teidän pitäisi sitten jonkunnäköistä evidenssiä esittää siitä, että se asia on näin. Tai sitten oikeastaan parempi tapa on vielä se, että te ette oikeastaan ota sitä roolia, että te lähdette määrittelemään sitä asiaa sen tapahtumakävijän puolesta, vaan te panostatte semmoiseen, niin kuin, jos voisi sanoa, niin kuin laadulliseen kuvaukseen siihen, että millainen se teidän tapahtumanne on, niin sitten se tapahtumakävijä voi itse päättää, että onko tämä mulle nyt sitten ok, tai että mitä kaikkea mä tarvin sitten, että mun tapahtumakokemus olisi sitten niin kuin mukava ja positiivinen. Mutta mun viesti oli tässä kohtaa teille se, että te tiedostatte sen, että näihin tämmöisiin niin kuin kalentereihin liittyy tiettyjä haasteita, ja se, että ne on hyvä tiedostaa, ja sitten ehkä se, että jos itse teette jonkunlaista niin kuin kalenteria tai muuta koontia siitä, että miten, niin kuin meillähän tapahtuma, jossa tapahtuman järjestäjä ei itse kaikkea tee, niin sitten tavallaan pyritään saamaan sitä informaatiota sieltä, joka järjestää niin paljon kuin mahdollista. Ja tavallaan tosiaan panostamaan siihen kuvailuun enemmän kuin siihen, että olisi tärkeää tavallaan niin kuin määritellä kävijän puolesta, että onko asia niin tai näin. No, tässä on sellainen lause, minkä mä olen kuullut useammankin ihmisen suusta. Ja näin viestijänä mä ajattelen kuitenkin loppuviimein, että tämmöinen kehittämistoiminta, mikä liittyy nyt sitten vaikkapa niin kuin tapahtumien saavutettavuuden kehittämiseen, niin tämä oikeastaan liittyy semmoiseen asiaan kuin dialogi. Eli se, että me opitaan ymmärtämään toinen toisiamme, että se tapahtuman järjestäjä hoksaa, että kun mä haluan sinne mun tapahtumaani erilaisia kävijöitä,
ja mä toivon, että ne viihtyy siellä, ne tulee sinne uudestaan, niin mitä ne on ne asiat, jotka mun kannattaa silloin ottaa huomioon, kun mä suunnittelen sitä mun tapahtumaani. Ja silloin tavallaan, mitä paremmin me niin kuin siinä onnistumme, niin sitä vähemmän sitten kukaan suuttuu kellekään. Ja se, että mistä se suuttumus toisinaan saattaa tulla, niin se tulee sillä tapahtumakävijällä siitä, kun se tavallaan niin kuin, joko ei saa sitä informaatiota, mitä se kaipaa, tai sitten se menee paikalle todetakseen, että asia oli eri tavalla kuin mä luulinkaan. Niin siitähän tulee sitten se pettymys ja harmitus siitä, että asiat ei ollutkaan niin kuin luultiin, että ne olisi. Ja tietenkin tässä on jälleen kysymys siitä, että minkä kokoisesta toimijasta on kysymys. Ja tiedän toki, että millaisia haasteita on pienellä toimijoilla, tapahtumajärjestäjillä näissä asioissa, mutta ehkä se hyvä puoli on pienellä toimijalla se, että teidän on kenties vähän helpompaa tai nopeampaa reagoida sitten niihin asioihin, kun te saatte sitä tietoa. Mutta tässä oli pointtina se, että me käytäisiin semmoista, että siinä kehittämisen pohjalla on oikeastaan se, että me ymmärretään toinen toisiamme paremmin. No sitten mä kerron teille esimerkin case VR ja kahvikuppi. Tässä olen minä, joka kävin siis Tampereella tuossa joku aika sitten. Mä käyn siellä aika paljon työn takia ja muutenkin. Mä luen tuosta, niin tarvitse teidän lukea. Eli tilanne oli se, että mä olin menossa, olin ravintolavaunussa syömässä ja otin sitten siihen, ne kysyi, että otatko tuon kahvin tuohon eurolla jälkkäriksi ja otin sen sitten siihen. Ja sitten kun olin syönyt, niin näin, että siinä ohi kulkee sitten henkilökunnan edustaja. Ja nykäsin häntä hiasta ja sanon, että voitko tuoda mulle, olin pyytämässä tuomaan sitä kahvikuppia mulle sieltä termarin sieltä niin. Ja hän sitten, mun lause jäi kesken, kun hän sanoi, että meillä kahvi haetaan itse. Ja sitten mä kuitenkin sain sanoa sen lauseen loppuun, että niin kuin mulla on tämä liikuntamamma ja tämä juna heiluu, miten sattuu, niin se on mulle vähän vaikeaa. Ja sitten mä sain sen kahvini ja sen kanssa oli 2 kappaletta suklaapalasia. Ja hän sanoi sitten, että kun minä tällä tavalla sulle vastasin, niin saat tuosta sitten niin summan kieksi sitten siitä hyvästä. Ja mä sitten olen aika aktiivinen tuolla somessa. Mä tein tästä sitten tuommoisen päivityksen ja sitten kehuin VR siitä, että tämä kuitenkin tämä asia hoitui lopulta mukavasti ja sitten se oli positiivinen se kokemus niin kuin loppuviimein. Mutta tämähän niin kuin kertoo oikeastaan siitä, että tämä prosessi kaipasi siinä kohtaa kehittämistä ja olin tietenkin sitten tyytyväinen siitä, että kun 2 päivän päästä tulin takaisin, niin sitten se asia hoituu niin kuin helpommin. Ja tällä postauksella on ollut noin 30 000 näyttöä siellä LinkedInissä sitten. No joo, siinä oli kahvikuppi-keissi, oli tuossa. Sitten mä näytän vielä toisen. Tässä on mun yrittäjäkollega Reetta Lindeman tuossa vasemmalla. Hän käyttää siis pyörätuolia liikkumiseensa ja oli tämmöinen tapahtuma, jota mainostettiin naisille suunnattuna verkostoitumis- ja bisnestapahtumana. Ja se pidettiin tuolla Pikkufinlandissa Helsingissä. Ja Reetta sitten kysyi sähköpostilla tapahtuman järjestäjältä, että kun täällä ei ole niitä esteettömyystietoja täällä tapahtumapaikan nettisivulla, ainakaan silloin ei vielä ollut, että voitteko te kertoa, että miten mä sinne sitten pääsen. Ja kun kukaan ei vastannut, niin toki sitä vähän sitten tuli harmitusta ja sitten hän laittoi puolestaan siitä sitten postauksen LinkedIniin. Ja sitten näette tuon lukumäärän tuolla vasemmassa alareunassa paljonko se on sitten tavoittanut. Ja toisin sanoen nämä 2 postausta mun ja Reetan sitten, niin näillä on ollut yhteensä melkein 100 000 näyttöä.
joka on enempi kuin Rovaniemellä asukkaita. Että tässä tavallaan nähdään se, että miten tämä maailma niin kuin nykyään toimii, että se, että niin kuin tässä oltaisiin voitu välttyä nyt siltä harmitukselta siitä, että tapahtumajärjestäjä olisi vastannut edes jotakin, vaikka sitten edes senkin, että no, me ei tiedä tätä asiaa tai jotenkin, niin kuin, mutta se, että jos et saa mitään vastausta, niin se tietenkin tuo semmoisen kuvan, että sä et ole kovin tervetullut siihen tapahtumaan. Mutta että senkin takia kannattaa niin kuin varautua näihin asioihin tapahtuman järjestäjänä. Ja tavallaan niin kuin se, että mikä mun mielestä tuo äskeinen VR-keissi näytti aika hyvin, että loppuviimeinhän sitten kuitenkin se kohtaaminen sen asiakkaan tai tapahtuman kävijän kanssa, niin sehän kilpistyy oikeastaan yksittäisiin niin kuin yhden ihmisen niin kuin tapaan tehdä asioita, että loppuviimeinhän se on hyvin aika pienestä kiinni, millainen se tapahtumakokemus sitten lopulta onkaan. Mutta mä ajattelen sillä tavalla, että meidän niin kuin, tämä on prosessi ja se oikeastaan niin kuin, se alkaa siitä, että me oikeastaan ensin me päätetään, että me halutaan palvella monenlaisia tapahtumakävijöitä. Että se on meille arvo sinänsä, että meidän kävijäkunta on monimuotoista ja että me halutaan, että se on monimuotoista ja että me halutaan, että me kaikki viihtyy siellä. Ja sitten me sen jälkeen niin ruvetaan miettimään, että okei, että nyt me lähdetään tutkimaan, että miten meidän asiat nyt on, että me päästään kehittämään niitä asioita sitten eteenpäin. No, miksi sitten se kuitenkin joskus tuntuu hankalalta, niin mä oon kuullut sitä, että no ei me tarvita täällä, että kun ei täällä ennenkään ketään ole ollut, niin ei me tarvitse tähän niin kuin kiinnittää huomiota. No sitten on tämä keskimmäinen porukka, jota mä uskon, että me varmasti kaikki kuulijat tänään täällä ollaan, että me halutaan tehdä se, mutta meillä se on vähän hankalaa, kun me ei oikein tiedetä, mistä aloittaa, eikä meillä ole tekeviä käsiä eikä oikein hirveästi muutakaan. Mutta onneksi sitten meillä on teidän ja mun kaltaisia ihmisiä, jotka voi sitten auttaa teitä tässä asiassa. No sitten mä otin tuohon tuommoisen kolmannen vielä, joka on vähän niin kuin worst case scenario, mutta tuon sen esille, että näitäkin toimijoita meillä Suomessa on, joka tekee tietoisen valinnan siitä, että me emme halua tätä tehdä ja meille joku muu on tärkeämpää tai me halutaan päästä niin kuin jotenkin vähemmällä tästä asiasta. Mä haluan ottaa myös siitä esimerkin Liikku Oulusta oleva tai täältä lähtöisin oleva kuntokeskus. Tässä on semmoinen keissi, että henkilö, joka käyttää pyörätuolia, oli menossa treenaamaan heidän salilleen, jossa on tuommoisia vasemmalla näkyviä sakaraportteja. Ja siitä hän ei tietenkään pääse pyörätuolin käyttäjä. No siinä vieressä on sitten toisenlainen portti ja hän pyysi, että voinko mä mennä siitä sitten tulla sisälle, että mä pääsen reenaamaan. Niin vastattiin, että se ei käy, koska on riski siitä, että joku muu luikahtaa sun kanssa sitä portista sitten ja tulee sitten maksamatta sitten sisälle. No sitten henkilö vei tämän asian sillä tavalla eteenpäin, että hän kirjoitti sitten tai teki siitä tuonne yhdenvertaisuusvaltuutetulle sitten ilmoituksen ja sitten todettiin, että tämä Liikku Oy:n menettely on syrjintää, koska siinä vastattiin siis asiakkaalle, että sä voit tulla reenaamaan sitten silloin, kun meillä on henkilökuntaa paikalla, jota nyt on sitten, onko se nyt kerran viikossa tai 2 viikossa, niin todettiin, että pyörätuolin käyttäjän niin kuin treenaamisaikataulua ei voi rajoittaa siihen, milloin liike on auki, vaan se täytyy päästä niin kuin reenaamaan silloin, kun muutkin on menossa, eli silloin, kun sille muutenkin pääsee. Ja sitten lautakunta velvoitti Liikkua poistamaan nämä portit ja korvaamaan ne semmoisella portilla, mistä pääsee kaikki sisälle ja näin poispäin.
Eli kerta kaikkiaan sitten totesin vaan, että tämä on syrjintää tämä menettely, mitä Liikku harrasti. Ja nyt sitten en tiedä, miten tämä keissi päättyy. Sen tiedän, että Liikku valitti siitä päätöksestä vedoten siihen, että kun heillä on salaja niin paljon ja portti itsessään maksaa niin kuin X tuhatta euroa, niin se on heille sitten kohtuutonta vaatia tämmöistä muutosta. Mutta kuitenkin se esimerkkinä siitä, että mitä sitten niin kuin worst case -skenaariossa voi tapahtua, kun on tavallaan semmoinen ajatus siitä, että kaikki ei ehkä ole meille tervetulleita. Mutta mennään kivempiin asioihin. Pääsetään tuo Tea ääneen kertomaan siitä, että miksi on tärkeää panostaa näiden tapahtumienkin esteettömyyteen. Kiitos. Oikeastaan Marko vetikin tässä jo osittain hyvää aasinsiltaa siihen, että miksi on hyvä panostaa tapahtumissa esteettömyyteen. Ja ehkä nämä syyt voi oikeastaan jakaa 3 eri osa-alueeseen, joista Marko tuossa tätä on pakko aihetta pikkusen jo ehkä alustikin, että jos sitä ei tee, niin mitä voi pahimmillaan käydä. Mutta sitten niin kuin positiivisen kautta ihan vaan, että esteettömyyden huomioon on siis yksinkertaisesti oikein. Se on tärkeä osa yhdenvertaisuutta. Ja sitten viimeisenä esteettömyydestä on hyötyä kaikille muillekin, niin kuin tuolla kommenteissa chatissa joku sanoi. Eli siitä on paljon monenlaisia hyötyjä. Ja käyn näitä pikkusen tarkemmin läpi, jos Marko vaihtaa mulle sieltä slaidin. Tähän ensimmäiseen osa-alueeseen, eli että koska on pakko, niin meillähän on Suomessa siis jonkunnäköistä lainsäädäntöä esteettömyyden huomioimiseen. Oikeastaan ne, mitkä tässä on oleellisia, niin on tietysti YK:n vammaissopimus, jonka Suomi on ratifioinut muistaakseni 2016. Ja yhdenvertaisuuslaki on sitten Suomen oma laki, joka velvoittaa kohtelemaan kaikkia yhdenvertaisesti. Ja tämä laki siis velvoittaa sekä yksityisiä, julkisia että kolmannen sektorin toimijoita ihan samalla tavalla, kaikkia palvelun tarjoajia. Ja sitten se oikeastaan laki, mikä meillä sitten varsinaisesti sitä esteettömyyttä kommentoi, on sitten vain meidän rakennuslaki ja asetukset, ja se koskee vain vuonna tavallaan 2017 jälkeen rakennettuja kiinteistöjä tai peruskorjattuja kiinteistöjä. Ja ehkä niin kuin tapahtumajärjestäjinä tuo rakennuslaki ja asetukset on sellaisia, jotka ei koske teitä, ellette itse omista kiinteistöjänne, missä tapahtumaa järjestätte. Mutta se, mikä on niin kuin tapahtumantuottajan näkökulmasta oleellista, on tämä yhdenvertaisuuslaki, joka tosiaan velvoittaa kohtelemaan kaikkia asiakkaita yhdenvertaisesti ja olemaan syrjimättä esimerkiksi vammaan liittyen. Se, mikä on sitten syrjintää, niin se on juurikin, vaikka tuo case Liikku oli hyvä esimerkki siitä, että se on vielä Suomen lainsäädännössä pikkusen harmaata aluetta, mutta tuo Liikku mun tietääkseni jossakin hallinto-oikeudessa menossa uudelle käsittelykierrokselle, en ole ihan varma, mutta näitä ennakkotapauksia alkaa pikkuhiljaa olemaan. Laitatko seuraavan? Ja tästä itse asiassa tuli hyvä muistutus. Seuraan yhdenvertaisuusvaltuutettua Instagramissa. Yhdenvertaisuusvaltuutettu siis Suomessa kaikkia vähemmistöjä ja heidän koskevia asioita edistää. Ja heitä kannattaa seurata, heillä on paljon hyviä asioita. Ja he postasi, siis se oli tällä viikolla, eikö ollutkin tiistaina, että esteettömyys on keskeinen osa yhdenvertaista tapahtumakesää ja koskee myös festareita, kaikenlaisia tapahtumia. Ja tässäkin yhdenvertaisuusvaltuutettu huomauttaa, että on vielä vähän tekemistä, että se yhdenvertainen kulttuurielämään osallistuminen toteutuisi kaikille. Ja että käytännöt olisi tapahtumissa suunniteltava niin, että niistä ei aiheudu vammaisille häiriöille ylimääräistä vaivaa. Tässä hän esimerkiksi mainitsi henkilökohtaisen avustajan pääsyn, mikä on meilläkin tuolla myöhemmin huomioitu. Ja tällä on esimerkiksi myös mahdollisuus vetäytyä rauhalliseen tilaan tapahtuman aikana. Tämä koskee varsinkin nyt niitä, joilla on ehkä sitten vaikka neurodiversiteetin kanssa haasteita tai mielen kanssa haasteita, tarvitsevat välillä sitä rauhallista tilaa. Yhdenvertaisuusvaltuutettu kommentoi myös, että tämä etukäteen saatava tieto on tärkeää.
kun vammaiset henkilöt nähdään festivaalikävijöiden muiden joukossa, voidaan luoda ratkaisuja, jotka eivät eristä esteettömyysratkaisuja tarvitsevia ihmisiä erilleen muista. Tämä on tärkeää muistaa. Me vammaiset emme halua olla erillään muista ihmisistä, vaan haluamme olla tapahtumakävijöitä siinä kuin muutkin. No, yhdenvertaisuuslaki ottaa huomioon myös tämmöisen kohtuullisen mukautuksen, erityisesti niin kuin vammaisiin ihmisiin liittyen. Mitä tällä nyt tarkoitetaan? Esteettömyyshän on siis käytännössä rakennuksen tai kiinteistön pysyvä elementti, asia, osa, vaikkapa se kiinteä luiska. Ja kohtuullinen mukautus voi olla vaikkapa se, että siihen portaisiin tuodaan sitten irtoluiska tapahtuman ajaksi ja mahdollistetaan sillä tavalla se kokemus kaikille tapahtumakävijöille. Ja se, mikä katsotaan kohtuulliseksi, niin on tosi tapauskohtaista ja te olette kaikki pieniä toimijoita, niin teiltä ei todennäköisesti oleteta hissien rakentamista. Mutta se, mikä tälle tapahtumatuottajana tässä on pakko kentässä tai syyssä panostaa esteettömyyteen on ehkä huomioitavaa, on se, että tapahtumajärjestäjien siis täytyy huomioida yhdenvertaiset mahdollisuudet osallistua. Käytännössä teidän kohdalla se tarkoittaa tapahtumapaikkojen valintaa siten, että sinne voidaan vähintäänkin tehdä kohtuulliset mukautukset niitä tarvitseville. Eli se on ihan lainsäädännössä hyvä ottaa huomioon, tai lainsäädännön takia hyvä ottaa huomioon esteettömyys. Vaan seuraava, Marko. No sitten tämä mukavampi aihe, eli koska esteettömyyden huomioiminen on lähtökohtaisesti oikein. Ehkä tätä voi nähdä monelta eri tavalla, mutta velvollisuus on ehkä jo ensimmäinen, että se, kenellä on tavallaan valta ja mahdollisuus muuttaa asioita, niin olisi ehkä hyvä miettiä sitä sen näkökulmasta, että se on ehkä myös jo velvoite miettiä sitten esteettömyyttä. Ja tämä ehkä nyt viittaa vaikkapa siihen tapahtumapaikan valintaan. Arvot ja normit on tosi tärkeitä ja mä voisin veikata, että teillekin tosi monelle yhdenvertaisuus on tärkeä arvo ja monia organisaatioita johdetaan arvopohjaisesti. Ja monesti korostuu vastuullisuusteemat, oikeudenmukaisuus, muiden ihmisten kunnioittaminen. Esteettömyys on juuri tätä. Ja arvoja toteutetaan käytännön teoilla. Eli kun valitaan esteettömiä tapahtumapaikkoja ja tehdään niitä mukautuksia niin, että sinne mahdollisimman moni pääsee, niin silloin toimitaan myös sen yhdenvertaisuuden arvon mukaisesti. Ja ihan vaan lähtökohtaisesti kaikilla ihmisillä on ihmisarvo. Tämä todetaan myös siellä YK-vammaissopimuksessa, että myös vammaisilla on ihmisarvo. Ja kaikilla on oikeus yhdenvertaiseen kohteluun. Ja tämä viimeinen pointti siihen, että miksi esteettömyyteen kannattaa panostaa, on se, että esteettömyyshän siis hyödyttää muitakin kuin vammaisia. Tähän tuli hyviä kommentteja tuolla chatissa tuossa alkuun, kiitos niitä. Mutta jos mietitte mitä tahansa niin kuin laadukasta tilaa, oli se sitten kauppa tai kirpputori tai tapahtumapaikka tai hotelli, niin siitä, että siellä on väljä helppo liikkua, niin siitähän tulee vähän sellainen laadun tuntu. Ainakin itse, jos menen johonkin tosi ahtaaseen kirpputoriin tai vaikka vaatekauppaan, jossa mä käytän siis itse myös pyörätuolia, että jos mä en mahdu siellä kulkemaan, niin ei mulla ole kauhean välttämättä laadukas olo siitä paikasta silloin. Niin esteettömyyteen kuuluu hyvin oleellisesti se tila ja tilan hyödyntäminen niin, että siellä on mahdollista liikkua. Ja ihan jos sieltä tulee senttimääriä siitä, että minkä mittaisia kulkuväyliä tai levyisiä kulkuväyliä tarvitaan, niin ne on myös semmoisia vaikka käveleville ihmisille mukavia reittejä silloin kulkea. No toinen tosi tärkeä elementti näissä hyödyissä on turvallisuusnäkökulma. Eli esteettömyydessä moni asia itse asiassa kommentoi tosi oleellisesti turvallisuutta. Ihan erityisesti puhutaan portaista ja käsijohteista ja siitä, että miten ne käsijohteet on siellä portaikoissa aseteltu. Ne on yleensä semmoisia aika helppoja korjattavia. Portaissa esimerkiksi ihan vaan se, että siellä on kontrastiraidat jokaisen porrasaskelman edessä, niin helpottaa niiden portaiden hahmottamista etenkin näkövammaisille, mutta myös ihan kaikille. Ja käsijohteet on semmoinen, mistä jos mietitään, että Suomessakin muistaakseni 24% väestöstä alkaa olla jo yli 65-vuotiaita ja ovat siis aktiivisia
tapahtumakävijöitä, joilla on todennäköisesti aikaa ja myös rahaa käydä erilaisissa tapahtumissa, mutta iän myötä tasapaino heikkenee, lihasvoima heikkenee, näkö saattaa vähän alentua, kuulo alentua, oikeastaan kaikki esteettömyyden elementit. Niin esimerkiksi nämä käsijohteet, oli ne sitten portaissa tai vaikka vähän jyrkemmässä mäessä tai kaltevassa kulkuväylässä, niin lisää turvallisuutta. Ja Mineltä tuli hyvä kommentti, käsijohde on kaide, siis erittäin hyvä korjaus, käsijohde on tätä esteettömyysjargonia, eli virallisesti puhumme käsijohteista, mutta arkikielellä siis kaide. Samalla tavalla kuin virallisesti ramppi on luiska, mutta on ihan yhtä ok sanoa ramppi kuin luiska näin puhekielessä. Ja miten esteettömyys hyödyttää muutakin kuin vammaisia on sitten, kun huomioidaan näitä monia eri näkökulmia, mitä tekin hienosti nostitte tuolla chatissa, niin kaikille helppous liikkua ja toimia helpottuu. Voidaan puhua myös esimerkiksi, jos on väliaikaisia tai tilannekohtaisia rajoitusta, eli on vaikka lastenrattaiden kanssa liikkeellä. Silloin ihan yhtä lailla tarvitsee niitä sähköisiä ovia kuin vaikka pyörätuolia käyttävä, eli esteettömyys ei rajoitu vain pyörätuolin käyttäjien tarpeisiin, vaan hyvin moninaiseen joukkoon. Jos on lapsi sylissä, niin yhtäkkiä sulla on toinen käsi pois pelistä, jolloin onkin kauhean kiva, kun saat laskettua asioita pöydälle tai vaikka sen lompakon tai käsilaukun johonkin tiskille ennen kuin maksat ja on otettu huomioon tilan tarve siinä. Tai väliaikaisesti vammautuneet. Tapahtuman kannalta ihan tapahtuman logistiikan hoitaminen on tietysti helpompaa, kun siellä ei ole kynnyksiä ja portaita. Ja mitkä asiat nyt sitten sen niin kuin tasaisen, kynnyksettömän, portaattoman ympäristölliseksi siihen helppouteen myös vaikuttaa tosi paljon, on esimerkiksi opasteet ja erilaiset selkeät tilat ja se, että se tila on helppo hahmottaa. Nämä on niitä asioita, jotka on esteettömyyden näkökulmasta erityisesti näkövammaisten esteettömyystarpeita, eli selkeät opasteet, missä on hyvät kontrastierot. Eli tarkoittaa sitä, että se opaste erottuu siltä taustasta, se ei ole saman värinen kuin tausta, ja sitten myös teksti erottuu siitä opasteesta. Esimerkiksi musta ja valkoinen luovat hyvän kontrastin, mutta sitten esimerkkinä vaikka tässä slaidissa niin tuo STA-logo ja tuo valkoinen tausta ei luo hyvää kontrastia. Hyvä tämmöinen note to self. Mutta se, että se tila on helposti hahmotettava, se kulku on helppo hahmottaa, mihin pitää mennä, missä oli kannarikka, missä mä pääsen vessaan, missä se tapahtumasali on, niin se helpottaa kaikkia kävijöitä. Ja tälleen me voidaan luoda hyvä asiakaskokemus oikeastaan ihan kaikille tapahtumakävijöille. Ja mä itse näen tosi vahvasti, että esteettömyys on työkalu asiakaskokemuksen kehittämiseen ihan kaikille, ei pelkästään vammaisille tai toimintarajoitteisille. Joo, mä jäin vielä miettimään, että tuo sana kontrastiraita, niin pitäisikö sekin vielä avata samalla tavalla kuin käsijohde, eli korjaatte, jos on väärässä tai kommentoi, mutta että siis se tarkoittaa sellaista raitaa, joka on siinä portaan reunassa. Niitä näkee vähän erilaisia, osa on kirkkaanvärisiä, mutta sitten on semmoista mustakeltaista siksäkkiä. Mutta se siis tarkoittaa sitä, että ihminen havaitsee, että tässä on porras. Kyllä, juuri näin. Ja se on esimerkiksi, jos on vaaleat portaat, niin se voi olla musta tai tummanharmaa. Sen ei tarvitse olla se mustakeltainen välttämättä. Ja parhaimmillaan se voi olla ihan kauniskin se raita siinä, koska siinä oleellista ei ole se väri, vaan se kontrasti. Keltainen on esimerkiksi aika hyvä väri. Yleensä luomaan kontrastia on helppo hahmottaa myös. Juuri näin. Tuleeko muita hyviä kysymyksiä tai täydennyksiä? Haluaako yleisöstä joku kysyä tai kommentoida? Joo, nyt on hyvää aikaa sille, jos jollakin tulee. Just noista portaista mietin sitä, että onko se niinku riittävä, jos se olisikin niinku se pystyosa sitä porrasta eri värinen kuin se vaakaosa? Se helpottaa sieltä alhaalta päin hahmottamista, mutta se ei välttämättä ylhäältä päin auta sen hahmottamista. Joo. Eli ehkä sanoisin, että ei ole ihan riittävä. Joo, samaa mieltä. Joo. Just miettii sellaisia vaihtoehtoja, mitkä ei niinku pistä tavallaan huuda sieltä, että minut yritetään laittaa jotenkin erityiseen asemaan, vaan että se mukautus siihen ympäristöön niin nätisti. Sitä mietin.
Ja kyllä, siis ja tuo on hyvä pointti, ja mun mielestä paras esteettömyys on vähän semmoista näkymätöntä esteettömyyttä, joka ei juurikaan huuda sitä, että joku tarvitsee erityisjärjestelyitä. Se on joskus vaikea pienten tapahtumien ehkä tuottaa niin, että se on tosi saumaton se esteettömyys, koska ette pysty välttämättä vaikuttamaan teidän tapahtumatilojenne kiinteistöjen omistajien haluihin kehittää esteettömyyttä. Se ei ole teidän käsissä. Eli esimerkiksi kontrastiraitojen lisääminen on todennäköisesti asia, johon ette pysty vaikuttamaan kovinkaan suuresti. Mutta itse koen, että ennen kuin olin koskaan opiskellutkaan esteettömyyttä, niin en ole ikinä kiinnittänyt huomiota kontrastiraitoihin rumina. Niitähän on siis ihan joka toisissa portaissa onneksi nykyään. Niitä puuttuu myös usein, mutta niitähän on tosi monesti myös paikallaan ja ne helpottaa kyllä sen portaikon hahmottamista ihan kaikille. Tuijalla on käsi pystyssä. Kerro ihmeessä. Joo, Tuija Vartiainen Komes Joensuusta ja järjestän tätä Joensuun Parafest-tapahtumaa, jota on nyt tehty 15 vuotta. Ja meidän ideahan on sama kuin paraolympialaisissa, eli kaikki meidän esiintyjät on niin sanottua paraporukkaa, ja meillähän on ihan siis laidasta laitaan, että me ei itse tavallaan niin kuin suljeta pois ketään, että esiintyjät, jotka meille tarjoutuu, niin he itse määrittelee sen. Mutta semmoinen, mikä meillä on ollut ihan hirvittävän suuri vahvuus tuossa esteettömyydessä, ja kuten sanoit, kun pitää huomioida kaiken näköiset, on se, että me on alusta asti meillä on ollut niin kuin, sekä vammaisneuvosto että nämä erilaiset yhdistykset ja järjestöt, vaikkapa näkövammaista ja niin edelleen, mukana järjestämässä. Eli heiltä tulee koko aika niin kuin sitä palautetta siitä, että siis joka vuosi aina jotain uutta keksitään, että hei, että tässä pitäisi olla vaikkapa kuulovammaisen Nyt taas pätkästä. tuolissa, mutta kuuluuko? Ihan tuo loppupätkäsi, sanotko sen uudestaan? Kuulovammaisista aloitat. Niin, siis se, että tavallaan joka vuosi edelleen silti, vaikka meillä periaatteessa on kaikki tapahtumat on esteettömiä ja niin edelleen, niin tulee joku idea sitten joltain, joko esiintyjältä tai yleisöltä, että hei, että tämmöinen ja tämmöinen olisi hyvä huomioida myös. Eli tavallaan otettu kaikki nämä vammaisryhmät mukaan, samoin meillä on hallituksessa, meillä on näkövammaisia ja invalidisoituneita ja niin edelleen. Eli niiltä tavallaan käyttäjiltä itseltään niin kuin se palautus, että jos teillä, kun rupeatte järjestämään, jos teillä on mahdollisuus vaikka pyytää jotain, joka liikkuu pyörätuolilla, tulee paikalla, että hei, mikä tuntuisi täällä, että mihin tarvisi apua tai näkövammaiselle ja niin edelleen. Että se on ollut, sanottaisiko näin, että todella niin kuin vahvuus meille, että meillä ei muuten ideoita riittäisi kaikkeen, mutta... Kiitos Tuija. Siis tässä tuli aivan hirveän mielenkiintoisia ja hyviä pointteja. Eli ensinnäkin se, että kuunnellaan asiakkaita ja niitä kävijöitä ja otetaan heiltä niitä ideoita. Ja mun mielestä tässä oli ehkä tosi rohkaisevaa. Toivon, että muut inspiroidutte ja rohkaistutte tässä siinä suhteessa, että tapahtuma, joka jo huomioi erittäin hyvin esteettömyyden, niin silti löytää joka vuosi kehitettävää. Niin ehkä jos se rohkaisisi siihen, että ei tarvitse olla heti valmis, ei tarvitse ensimmäisellä kerralla onnistua täydellisesti. Voin kertoa, että ihan täydellisen esteetöntä tapahtumaa ei tule varmasti koskaan olemaan, koska ne tarpeet on niin moninaisia. Ja ehkä enemmänkin juuri tässä se asenne ja siihen, että sitä halutaan mahdollistaa. Kuunnellaan, jos ei ole varaa palkata asiantuntijaa, mikä on ymmärrettävää pienelle, niin sitten kokemusasiantuntijan käyttö on myös hyvä tapa saada ainakin jonkun porukan tarpeita selville. Kokemusasiantuntija ei välttämättä osaa huomioida sitä esteettömyyden moninaisuutta, mutta pystyvät kyllä esimerkiksi testaamaan, että pääseekö pyörätuolilla millä tavalla ja antamaan siihen ehkä mahdollisesti kehitysehdotuksia. Niin, kiitos Tuija. Ihana kuulla, että teette asioita noin hyvin ja toivottavasti muut inspiroitte tästä siihen, että pikkuhiljaakin joka vuosi vähän paremmin tekemällä, oppien ja asiakkaita kävijöitä kuunnellen on tosi hyvä tapa. Näin juuri. Kiitos Tuija munkin puolesta. Oliko vielä muita kommentteja tässä vaiheessa?
Minea, ole hyvä. Se vielä tuli mieleen tässä näin, että puhutaan tapahtuman kävijöistä, mutta sitten onhan myös, voi olla niin kuin esiintyjissä tai vaikkapa tapahtuman niin kuin työntekijöissä ihmisiä, jotka tarvitsevat esteettömyyttä. Että todella se esteettömyys palvelee ihan kaikkia. Hyvä huomio, minä kiitos. Erittäin tärkeää. Jos tapahtuman siis tuottajissa tai esiintyjissä on esteettömyyttä tarvitsevia, niin se todennäköisesti vauhdittaa aika kovin sitä esteettömyyden huomioimista. Eli suosittelen ottamaan vammaisia esiintymään. Me olemme taitavia ihmisiä, joilta löytyy kyllä osaamista monenlaiseen asiaan. Kyllä. Tähän kommenttina kaikki meidän esiintyjät on erityisryhmiä. Meidän ideahan on ollut nimenomaan se, että tuoda esiin sitä loistavaa taidetta, mitä vammaiset ihmiset, että se vamma ei estä sitä taiteen tekemistä. Milloin se on teidän tämän kesän tapahtuma? Se on elokuussa, tuossa elokuun puolessa välissä. No niin, täytyy tulla käymään sitten siellä. Tulkaa ehdottomasti. Ja sitten tuohon työntekijöihin, niin mehän esimerkiksi tehdään Luovi, joka on siis tämmöinen erityisoppilaitos, niin heidän kanssaan, niin heiltä on siellä opiskelijoita, jotka opiskelee vaikka rakennusalaa, he on meillä rakentamassa, tai catering-alaa, he on siellä meillä päkkärillä töissä ja kahvilassa töissä, että sekin on hyvä pointti tuolla, kuka teistä nyt otti esiin just että ne työntekijät, että se on monelle tämmöiselle niin kuin tavallaan semmoinen ensimmäinen ote työelämään. Ja sitten kun tavallaan meidän ihmiset osaa ohjata sitä, niin ne on yleensä hyvin positiivisia kokemuksia. Tai esimerkiksi kun juonetaan, niin meillä on juontopari aina, eli joku juontajista kuuluu erityisryhmään ja he ovat siellä lavalla juontamassa sen mukaan, mihin pystyvät, mutta että voisin sanoa, että on mahdollisuus tämmöisellä tapahtumajärjestelmällä niin kuin paljon vaikuttaa siihen, että otetaan mukaan tekemään. Kyllä, kiitos Tuija. Aletaan lähestyä taukoa, mutta tämmöisen tähän otin vielä teille vähän niin kuin vetämään yhteen tätä meidän alkupuolta, eli tavallaan se, että kun meillä on huomioitu nämä asiat, niin sitten me sitä kautta sitten saadaan ja suorastaan kutsutaan tapahtumaamme sitten erilaisia yleisöjä. Ja sitten toki myös tämä työntekijänäkökulma on tärkeä, mikä tässä tulikin Tuijalla ja muillakin sitten esille. Ja nyt voitaisiin ihan nopeasti tässä vielä ennen taukoa niin ottaa tämmöinen että jos teillä on, tuossa Tuija kertokin jo hyvin niin miten heillä on, mutta onko teillä muilla sitten, miten olette tähän mennessä huomioinut tämän asian teidän kävijöille? Niin jos ihan pari kommenttia sinne chattiin, niin voidaan ottaa tähän kohtaan vielä. Kiitos, sieltä tuli Tuijalta linkki tuonne tapahtumaan. Mä aion kanssa käydä sen kurkkaamassa heti tämän webinaarin jälkeen, mutta odotellaan vielä hetki chattiin tulevia viestejä. Tämä Google Meet ei näytä, jos joku on kirjoittamassa, niin kirjoitelkaa rauhassa. Olisi tosi kiva kuulla, että miten te olette huomioineet ja ehkä sitten taas mitä uutta oivalsit, jos tämä tuli vielä uutena asiana. Sieltä tuli kommentti, että on ajateltu, että esteettömyys on jotakutenkin hoidossa, mutta sitten oli tässä tapahtuma, tässä hankkeessa mukana.
niin löytyy useita kohtia, joissa voidaan parantaa ja on jo parannettu. Se on kiva kuulla, että olette ryhtyneet toimenpiteisiin tämän hankkeen myötä. Ja esteettömyys on kyllä asia, mitä voi loputtomasti vielä aina parantaa, niin kuin Tuija tuossa hyvin sanoi, että aina voi vielä lisää tehdä, mutta ne perusasiat, eli se vähintäänkin sisäänkulun varmistaminen ja vessaan pääsy, niin se on aivan minimi esteettömyydessä. Joo, tuossa tavoin jälkeen päästäänkin sitten katsomaan vähän, että mitä me ollaan tapahtumien kanssa tässä kevään mittaan sitten työstetty. Vieläkö joltain tulisi kommentti? Saa myös avata vaan mikin ja sanoa ajatuksia. Joo, ilman muuta. Tuli Minealta kommentti. Virtuaalisessa elokuvatapahtumassa olemme tekstittämisen ja kääntämisen lisäksi myös kuvailutulkanneet katsottavia elokuvia. Aika mahtavaa. Kuvailutulkkaus on siis erityisesti näkövammaisille tarpeellinen asia. Jos ei näe, niin sitten on tulkattu. Kerrotaan, että mitä siellä tapahtuu näin yksinkertaisesti. Millainen oli Minneen kokemus tehdä tätä? No ei ollut mitenkään itsestään selvää tai yksinkertaista, niin aika paljon piti ottaa ensin niin kuin selvittää etukäteen ja sitten siinä vielä päädyttiin siihen, että tehdään se itse. Kyse oli yksinkertaisista elokuvista, niin oli kiinnostavaa ja tuntui tosi tärkeältä, että tämä tehdään. Ihanaa. Ihanaa, kun lähditte siihen, vaikka olikin alkuun vähän paljon selvitettävää. Sieltä on tullut muiltakin kommentteja, että kuvailutulkkaus teatteriesityksen yhteydessä kiinnostaa. Ja sitten on pyritty valitsemaan konserttipaikkoja, joissa ei ole portaita, tai jos on, niin sinne on luiska tai hissi. Tämä on tosi hyvä esimerkki siitä, mitä suositellaan. Suosittelemme lämpimästi tekeväksi, että valitaan se tapahtumapaikka. Se on se, mihin te voitte tapahtumajärjestäjänä vaikuttaa. Siihen kiinteistöön välttämättä ette, mutta se, että missä te olette, niin siihen kyllä. Just näin. Tosi Kyllä. hyvä, että olette sen tehneet. Kyllä. Tuija vielä tuohon kuvailutulkkaukseen liittyen, niin meillä oli myös taidenäyttelyissä, järjestettiin Parafestin puolesta. Ja sitten kun me järjestetään semmoisessa pihapiirissä, missä on taidemuseo, siis kaupungin taidemuseo, niin he koulutti 2 heidän työntekijänsä kuvailutulkkaukseen tavallaan tästä ideasta, että kannattaa, että aluksi me maksettiin itse, mutta sitten he koulutti itse sinne 2 kuvailutulkkia, eikä ollut tullut heille mieleenkään tämmöinen, mutta että kannattaa yrittää hyödyntää myös tällaista, että ne menee sitten ne asiat eteenpäin muutenkin kuin omassa tapahtumassa. Kyllä, kiitos Tuija. Kello on nyt 11. Me ollaan meidän webinaarin puolessa välissä. Pidetään tauko ja jatkamme kello 10:10. Kiitos. Hakekaa lisää kahvia ja nähdään kohta.
No niin, mun kello ainakin tuossa pyörähti 10:11. Ruvetaan pikkuhiljaa jatkamaan meidän webinaaria. Toivon mukaan olette ehtinyt hakea kahvia ja sun muuta, mitä tarvitsette, niin päästään jatkamaan pikkuhiljaa tästä näin. Ja siirrytäänkin sitten tuonne seuraavaan osioon tai otsikkoon. Mennään tähän kehittämispuoleen sitten vähän syvemmälle. Eli me äskettäin tuossa käytiin läpi vähän sitä nykytilaa ja tavallaan sitä, että miksi on tärkeää kehittää. Nyt mennään nyt sitten siihen, että miten sitä voi sitten tehdä. Ja tässä ajattelin tuoda tämmöisen kuvan teille. Tämä on tämmöinen esimerkki. Tämän kuvan pointtina ei oikeastaan ole yrittää sanoa sitä, että olisi ikään kuin yhtä monta vaihetta tai pistettä niin kuin kaikissa tapahtumissa. Ei suinkaan, eikä niitä niin kuin aina ole 6, niin kuin tässä nyt on. Niitä voi olla vähempi tai enempi, mutta tämän kuvan viestinä on kertoa teille siitä, että kun me puhutaan sitä tapahtumakokemuksesta, niin ensinnäkin se, että Tea tuossa totesi äsken, että se on minimi on se, että pääsee sisälle ja veskiin, mutta se on vielä kovin kaukana siitä, että millainen se tapahtumakokemus sitten aidosti on ja miten se muodostuu. Ja mun näkemys on se, että se muodostuu sillä tavalla, että me ikään kuin tunnistamme sen, että meidän niin kuin asiakas tai tapahtumakävijä, niin se kohtaa meidät niin kuin monessa eri kohdassa. Ja meidän on hyvä tunnistaa, että millaisia kohtia ne ovat, niin sitten me voidaan lähteä kehittämään niitä asioita. Ja kun mä tykkään näistä esimerkkeistä, niin mä koitan tässäkin kohtaa teille tuoda tätä asiaa niin kuin sen kannalta niin kuin näkyville. Eli mä otan sellaisen esimerkin, että vaikkapa minä tai joku esteettömyyttä tarvitseva henkilö näkee vaikka somessa mainoksen tapahtumasta, joka näyttää hauskalta ja sinne on kiva mennä osallistumaan. Niin sitten mä menen katsomaan, että mitä siellä sen tapahtuman nettisivuilla lukee. Ja mä toivon, että sieltä löytyy tiettyjä asioita, jotka vahvistaa sitä mun halua mennä sinne tapahtumaan. Ja mä koen itseni tervetulleeksi sinne tapahtumaan. Ja jos ajatellaan, että nyt mennään ihan konkretiaan, että mä sitten niin kuin sen sivun informaation luettua, niin sitten totean edelleen, että okei, että tämä näyttää edelleen kivalta, että mä haluan niin kuin mennä sinne, niin sitten mä alan miettimään, että jos me vaikka ajatellaan, että se on nyt joku semmoinen vaikka konsertti tai muu, minne pitää ostaa lippu, niin mä menen miettimään, että miten mä sen lipun ostan, mistä sen saa, miten se homma hoituu. Niin jos ajatellaan tilannetta, että mä tarvin apua siellä tapahtumassa, niin mä mietin, että voinko mä ottaa sen mun avustajan tai mun kaverin vaikka mukaan sinne, että pitääköhän mun ostaa sille oma lippu vai voinko mä ottaa sen vaan mukaan niin kuin ihan muuten vaan sinne. Ja tässä oikeastaan tulee ensimmäinen niin kuin hauska tilanne siitä, että meillä on Suomessa tämmöinen asia kuin EU-vammaiskortti, joka on siis ihan fyysinen kortti, jota haetaan Kelasta. Ja sä saat sen kortin, kun sä toimitat sinne tiettyjä dokumentteja. Ja sitten siinä on vielä tämmöinen niin sanottu A-merkintä, jonka pointtina on se, että se todistaa sinun avustajan tarpeesi silloinkin, kun sulla ei ole siitä ikään kuin ulkoisia merkkejä, koska kaikki vammahan ei näy päälle päin aina. No, mulla sattumalta on se kortti ja siinä on se A-merkintä, koska mä täytän ne kriteerit sen saamiseksi. Ja sitten saattaa olla kuitenkin semmoisia tapahtumakävijöitä, jotka sitten vaikkapa ovatkin siinä pyörätuulissa, eli heillä on se ulkoinen tunnusmerkki tavallaan siitä asiasta, mutta heillä ei olekaan sitä korttia. Ja nyt sitten, jos me ajatellaan, että tapahtuman järjestäjä sanoo, että ne ihmiset, tai että siis sä saat ottaa avustajan mukaasi vaikkapa maksutta, mikäli sulla on tämä vammaiskortti ja siitä on
siinä on se A-merkintä sitten. Niin sehän johtaisi sitten tilanteeseen, jossa minä niin saisin ottaa sitten sen avustajan mukaan ilmatteeksi, mutta sitten pyörätuolikäyttäjä X, niin jolla sitä ei ole, niin hän sitten ei sitä saa. Esimerkiksi pyörätuolia käyttävä Tea, jolla ei ole avustajamerkintää siinä kortissa, koska en jaksanut sitä lääkärirumpaa, mitä siihen tarvitaan. Aivan. Kyllä. Joo, ja tämä juuri, kiitos, tämä kertoo siitä tavallaan, että kuinka monimuotoisia tilanteita meillä on, ja tavallaan niin kuin sitten heitä vaan kysymyksenä, ehkä meillä ei ole aikaa mennä siihen kauhean syvälle nyt tässä hetkessä, mutta se, että pohtikaa sitä, että millä tavalla te, jos te tarjoatte tätä mahdollisuutta, niin tavallaan, että mikä on se tapa, jolla te sitten, niin kuin, mitä te edellytätte kävijän todistavan itsestään tai olemaan todistamatta, jotta hän sitten saisi sen avustajan sinne mukaansa. No joo, kuvitellaan sitten, että me ollaan saatu se lippu sinne ja me lähdetään sitten sitä konserttipaikkaa kohti. Ja ajatellaan, että me tullaan sinne joko omalla autolla, niin kuin Tea, kun sillä se auto on, mutta mulla kun ei ole, niin mä tuun taksilla. Niin missä se on se autopaikka sillä tavalla, että Tea saa se autonsa siihen sisäänkäynnin eteen tai lähelle sitä, ettei tarvitse taivaltaa sieltä parkkipaikan perukoilta, tai sitten se, että missä on se paikka, mihin se taksi voi mut jättää, että minä pääsen sinne sitten niin kuin eteenpäin. No sitten oikeastaan niinkin yksinkertainen asia, se saattaa tuntua teistä niin kuin hassulta, mutta että miksi tämmöistä pitää puhua, mutta sitten se, että miten sinne konserttipaikkaan pääsee sisälle. Meillä on Oulussa musiikkikeskus, jossa on paljon erilaisia tapahtumia, ja siellä ei ole ensimmäistäkään ovea, joka aukeaisi automaattisesti. Joka taas tavallaan tarkoittaa sitä, että ihminen, joka ei tätä tiedä, niin se saattaa tulla sinne tapahtumaan ilman sitä avustajaa, kun se luulee, että se on niin kuin, että sinne pääsee. No, ei se varmaan tietenkään kaadu siihen, että se niin kuin, ettei sille kukaan niin kuin pitäisi sitä ovea auki, jos se haluaa sisälle mennä, mutta tässä tullaan siihen tapahtumakokemukseen, että tämmöinen ihan konkreettinen asia vaikuttaa siihen ihmisen tuntemukseen siitä, että millä tavalla minä olen tänne tapahtumaan tervetullut. Ja jotta niin kuin disclaimerina sanon tässä kohtaa, että tiedän, tässä tullaan taas siihen tilanteeseen, josta Tea mainitsikin, että teillä pienenä tapahtumajärjestäjänä ei ole mahdollisuutta alkaa asentamaan niitä oveavaajia sinne, enkä tietenkään sitä niin kuin sanokaan tässä, mutta tämä kuvastaa sitä prosessia, kuinka monta vaihetta tässä on ja kuinka monta eri tavalla tahoa me tarvitaan tämän niin kuin asia ääreen, että se oikeasti niin kuin kehittyy paremmaksi. No joo, ajatellaan, että me ollaan nyt päästy sitten sinne sisälle. Niin jos meillä on aika, milloin meillä on takki päällä, niin me viedään se takki sinne narikkaan. Niin onko se niin, että me jonotellaan siellä jonon perällä, vai voiko siellä olla joku semmoinen paikka, mistä me niin kuin saataisiin vähän nopeammin se asiamme hoidettua, jos me ei vaikka jakseta seistä siellä jonon perällä. No sitten me on saatu se takkimme sinne narikkaan ja me ajaa kelloakin niin paljon, että pitää mennäkin tuonne saliin sitten omalle paikalle. Tässä tulee seuraava erottava tekijä vaikkapa Tean ja mun välillä. Tea käyttää pyörätuolia ja haluaa istua siinä pyörätuolipaikassa, mikä sattumalta tiedän, että Oulussa musiikkikeskuksessa ne on siinä tavallaan käytävällä, eli reunassa, ja sitten siinä vieressä on avustajalle paikka, jos semmoista tosiaan haluaa käyttää tai käytössä mukana on. No sitten tavallaan se, että osaako se henkilökunta, jos Tea ei tiedä, missä ne paikat on, kun niitä ei ole mitenkään merkitty, niin osaako se henkilökunta neuvoa Teaa siinä, että missä se hänen paikkansa on.
Tai sitten minä, joka en käytä pyörätuolia, niin mä en tietenkään voi ostaa sitä pyörätuolipaikkaa, mutta sen sijaan niin mulla on semmoinen hankaluus, että koska mun tasapaino on paikoitelle aika heikko, niin mun pitää yrittää ostaa se lippu siitä reunapaikalta sen takia, että mun ei tarvitse konkoilla sinne rivin keskelle. Ja sitten jos se onnistuu, niin nyt se homma on hoidettu, mä pääsen siihen reunapaikalle, eikä mun tarvitse hermoilla sitten siitä siirtymisestä. Mutta sitten niin kuin palatakseni siihen, mitä te aikaisemmin kertoi sitten siitä, että mikä on kohtuullinen mukautus, niin jos me kuvitellaan, että se mun paikka kuitenkin on siellä keskellä, että mä en saanutkaan sitä reunapaikkaa, niin silloin mun täytyy joko rynnätä sitten etujoukossa sinne saliin, että mä pääsen niin kuin sinne paikalleni ennen muita. Tai sitten mulle olisi kohtuullinen mukautus se, että mä sanoisin sille vahtimestarille, tai mikä sitä ovea siinä aukaisee, että hei, että voitko päästää minut hetkeä aikaisemmin saliin kuin muut, niin mä ehdin asettautua sinne. Ja tämähän on lentoyhtiöillä käytössä, eli ne kuuluttaa siinä portilla, että mikäli sinulla on erityistarpeita tai jaadia, niin sitten voit ottaa yhteyttä meihin nyt se portilla. Niin. Mä sen verran paljon lennän, että ne aina sanoo, että Marko, tuu sä ekana ensin sisälle. Mutta tässä palataan taas uudestaan siihen, että kuinka tärkeää tai tavallaan niin kuin se, että se kilpistyy siihen yhteen henkilöön parhaimmillaan, että jos mä menen sanomaan sille vaksille, että voinko mä mennä sinne sisälle ekkana, niin mitä se vastaa mulle? Sanooko se mulle, että joo, totta kai se onnistuu, tai sitten vai sanooko se, että no ei, kun sä menet sitten kuin muutkin. Niin tämä vaikuttaa siihen niin kuin mun tapahtumakokemukseen siinä hetkessä. Ja esimerkiksi näkövammaisilla saattaa olla tuo aivan sama toive päästä ensimmäisenä sinne, koska siellä se sali saattaa olla pimeä, kun sinne mennään, me päästetään ihmiset sisään, jolloin on vaikea suunnistaa. Eli silloin voi myös päästä sen näkövammaisen etukäteen kaikki valot päällä sinne saliin, jolloin hänen on helpompi löytää se oma paikkansa. Kyllä, juuri näin. Kiitos tästä. No sitten ajatellaan, että meillä on se konsertti on siinä eka puoliaika on mennyt ja sitten tulee väliaika ja se tauko on aika lyhyt ja siinä välissä olisi kiva juoda kahvit ja käydä vessassa, se, että nyt tässä taas tämä, että jos se avustaja on sitten mukana, niin se tietenkin niin kuin, varmaankin hän sitten sen auttaa siinä asiassa, mutta sitten jos sitä ei ole, niin kuin vaikka voin kertoa omasta elämästä, niin minä en saisi käyttää avustajaa kello 6 jälkeen, koska hyvinvointialue katsoo, että mä en tarvitse sitä ilta-aikaa, niin kun se iltatunti on kalliimpi kuin päivätunti, niin mä en sitä saa. Mulla ei sitten yleensä ole sitä avustajaa mukana siellä, kun mä menen ilta-aikaan konserttiin, niin tavallaan miten sitten, niin totta kai mä oon oppinut sen niin kuin ratkaisemaan sitten, että mä yritän olla nopea siinä niin kuin nousta ylös ennen kuin muut tai muuta vastaavaa, että mä ei niin kuin tavallaan hoitaa ne asiani, mutta se, että olisi kiva, jos jollakin tavalla niin kuin pystyttäisiin huomioimaan tämmöistä asiaa myöskin niin kuin tapahtumajärjestäjän puolesta. Tai ainakin vastaamaan sitten niin kuin positiivisen sävyyn, kun kysytään. No ehkä sitten lopuksi, tai tässä yhteydessä vielä sanon siitä, että niin kuin yleisiä asioita siitä, että mitkä koskee kaikkia. Eli se, että millaisia opasteita täällä on, niin kuin mistä löytyy mitäkin ja missä se veski on ja missä se on joku muu asia, niin ne on sellaisia asioita, mitkä vaikuttaa niin kuin siihen, että ihminen, joka ei ole käynyt siellä varsinkin aikaisemmin, niin se tietää, että miten täällä toimitaan. Ja siinä tavallaan palataan taas siihen, että jos ne on kunnossa, niin se ei ole kysymys niin kuin siitä, että se olisi jotenkin esteetöntä, vaan se on niin kuin kaikille silloin hyvä asia, että ne tietää, miten täällä tämä homma toimii. Täällä tuli, Marko, hyvä kysymys chattiin, että mitä suosittelisit tapahtumajärjestäjän tekevän esimerkiksi tässä sun tapauksessa? Pitäisikö kuuluttaa ennen konserttiovien avaamista kuin lentokentällä vai luottaa siihen, että jos on erityistarpeita, niin siitä tullaan sanomaan?
Hyvä kysymys, kiitos. Ehkä se niin kuin mukavin tapa olisi mulle se, että jotenkin joku menettelytapa siihen, että jos me ajatellaan, että mä kommunikoin siinä ovella sen vaksin kanssa tai henkilökunnan edustajan kanssa, joka sen oven aukaisee, niin että onko se sitten hän vai onko se joku toinen, mutta se, että jos se voisi niin kuin kysäistä multa, että hei, että niin ajattelitko niin kuin mennä kahville, että voinko jotenkin auttaa, niin musta olisi kiva, että se tarjoaisi mulle sitä mahdollisuutta. Ja sitten mä kerron, että haluanko mä vai enkä mä halua. Että tietenkin mä tiedän, että osa niin kuin ei tykkää, että tyrkytetään ja niitäkin varmaan niin kuin on, mutta itse tykkäisin siitä, että tarjottaisiin sitä mahdollisuutta. Ja tätä samaa on kuullut muiltakin, joilla on hankkeessa haastateltu eri tavalla toimintarajoitteisia vaikka näkövammasta, että tavallaan toivoa, että jos nähdään, että jollakin on vaikka selkeästi vamma, kaikkihan ei siis näy, eli tapahtumajärjestäjä ei mitenkään voi kaikkia niin kuin sieltä huomioida itsenäisesti, mutta tullaan tarjoamaan apua ja yksi tapa on esimerkiksi kouluttaa ne, jotka sitä vaikka lippuja tarkastaa, jos on tämmöinen tapahtuma. Että jos tulee sen avustajan kanssa tai niin kuin tulee vaikka valkoisen kepin kanssa tai pyörätuolin kanssa, niin voi mainita, että kenelle voi käydä sanomassa tai että voi päästä saliin etukäteen. Eli tavallaan myös kouluttaa sitä henkilöstöä kertomaan etukäteen sille vammaiselle, että hei, me tosi mielellään tehdään jotain järjestelyitä, mutta ei ehkä tarvitse joka ikistä erillistä järjestelyä etukäteen osata huomioida, vaan myös luottaa siihen, että se henkilö itse niitä sitten tulee toivomaan. Se on sitä kohtaamista ja niin kuin Marko puhui aluksi, niin dialogia. Kyllä, kiitos Tea, juuri näin. Hyvä. Toinen kuva, joka on taas esimerkki, eikä yritäkään olla kaiken kattava tai niin kuin ainoa oikea, mutta se, että voitaisiin vaikka niin kuin kuvitella tässä, että tässä on joku tämmöinen niin kuin kenties festivaali nyt, kun tässä on ruokaa ja juomaa. Mutta että niin kuin mä tuossa äskettäin kerroin, että se viestintä on oikeastaan se ensimmäinen kohta missä me kohdataan se asiakas ennen kuin se olisi tullut sinne paikan päälle. Niin itse asiassa nyt sattuu olemaan tässä janalla toinen pallukka, mutta se, että oikeastaan se mun pointti on se, että me ikään kuin kerätään sitä informaatiota näistä asioista ja sitten me laitetaan se sinne näkyviin niin paljon kuin mahdollista. Mutta se, että me, niin kuin Tea tuossa jo sanoikin hyvin aikaisemmin, että se mihin me voidaan vaikuttaa jossain määrin, niin on se, että missä me sen tapahtumamme järjestämme ja missä sitten emme. Ja mä ymmärrän sen, että sen tarkastaminen on kovin haastavaa, jos ei sitä asiaa tunne, mutta onneksi siinä voi käyttää joko asiantuntija tai sitten, niin kuin tuossa Tuija aikaisemmin toi esille, niin voi käyttää sitten myös järjestöjen edustajia apuna sitten siinä, että niin kuin tavallaan niin kuin sen läpikäynnissä, että miten sinne sitten tullaan. Ja tuo koulutusasia tuossa kohtaa tarkoittaa mulla sitä, että kun me ollaan tunnistettu sen meidän prosessin niin kuin vaiheet ja ne pisteet, jossa meidän asiakas meidät kohtaa, niin me jotenkin pyrittäisiin niin kuin varmistamaan se, että ne ihmiset, jotka ovat osa tätä prosessia, niin he tietäisivät heidän niin kuin roolinsa tämän asiakaskokemuksen niin kuin tuottamisessa. Ja tuo, mitä Tea sanoi äsken tuosta että tarjotaan sitä vaihtoehtoa, niin se on mun mielestä hyvä esimerkki siitä, että silloin niin kuin tavallaan henkilö, hän on saanut koulutusta ja perehtystä siihen, että okei, meillä saattaa olla tämmöistä sakkia täällä yleisössä tai kävijöissä, ja sitten minä kerron hänelle, että minä olen tässä sitä varten, että jos sä tarvit jotakin, niin sitten se on, homma hoituu silleen, kun kerron mulle, niin minä autan sinua. Ja sitten nämä tavallaan tämä niin kuin ruoka ja juoma ja sitten nämä järkkärit kautta infra, se tarkoittaa esimerkkejä siitä henkilökunnasta, jota sitten saatetaan kohdata. Ehkä en malta olla kertomatta sitä esimerkkiä Kuustokista. Tiedätte varmaan monet Oulussa pidettävä kesäfestivaali. Ja
eräänä kesänä olin siellä kaverini Peten kanssa, joka istuu pyörätuolissa, ja oltiin sitten bändien välissä käymässä ostamassa juotavaa. Ja koska mä kuitenkin sitten meistä olin sen parempi kuntoinen, niin mä sitten menin sitä lonkeroa meille hakemaan, ja niin sitten kysyin siinä tiskillä, että voitko jättää sen tölkin kiinni, että kun täällä on tämä hirveä ryysis, niin että on olemassa riski, että jos mä lähden 2 tuoppia kantamaan, niin sitten se on joko mun päällä tai sitten jonkun muun päällä se juoma. Ja hän sanoi, että hän ei voi tehdä sitä, koska siinä on riski, että minä vien sen juoman sitten sen karsinan ulkopuolelle ja kuskaan sitten juotavaa niin kuin alaikäisille henkilöille. Ja mä sitten näytin hänelle sitä Peteä, joka istui siellä muutaman metrin päässä, että kun hän on tuolla ja minä olen tässä ja mä olen menossa tuonne pöytään, että on kyse siitä nyt, eikä mistään muusta tässä hetkessä. Niin hän sanoi, että joo, mutta kun laki määrää näin. Ja mä sitten kysyn, että no, tuutko sä kantamaan nämä juomat mulle tuonne pöytään, kun se on mulle vähän vaikeaa, niin hän vastasi, että en mä tästä mihinkään kärkeä, että ei tämä ole mikään tämmöinen ei tämä mikään hotelli. Tämä ehkä kertoo siitä, että tässä prosessissa oli ehkä kenties vähän kehittämistä, ja no, eihän mulla sitten ollut vaihtoehtoja. Hän totesi, että joko sä otat nämä nyt tästä mukaan, tai sitten mä en myy sulle ollenkaan. Ja näin sitten tapahtui, tai minä sitten otin ja kannoin, mutta se, että olkaa te viisaampia, koska se vaikuttaa tapahtumakokemukseen ja kävijäkokemukseen. Hyvä. Tea vuoro, ole hyvä. No, me ollaan teidän onneksi tässä hankkeessa myös kehitetty tämmöinen muistilista esteettömään tapahtumaan. Tämä tulee tämmöisenä posterin muodossa julkaistavaksi myöhemmin, mutta sisällöt on nyt tässä webinaarissa jo teidän nähtävillä ja kommentoitavana, että ei tarvitse ihan kaikkea itse muistaa ja keksiä pyörää uudestaan. Tämän muistilistan tavoitteena on selkeyttää, että mitä vähintään pitää esteettömyydestä huomioida, eli tuotu ne tärkeimmät asiat, koska se tavallaan esteettömyyden huomioimisen määrä, mitä kaikkea, niin se on, niin kuin ollaan tässä todettu, niin se on iso. Ja ollaan pyritty tuomaan ne kaikista tärkeimmät tähän. Toki siihen ei siis kannata jäädä jumiin, sen jälkeenkin voi vielä tehdä paljon asioita, mutta nämä on nyt ne, mitä ainakin. Laitatko vielä hetkeksi takaisin? Sorry. Ja toinen tavoite on tuoda empatiaa esteettömyyteen, eli näyttää, että keitä ne ihmiset siellä takana on, jotka sitä esteettömyyttä tarvitsee. Ehkä tuoda julkisesti, että he ovat ihmisiä. Ja tässäkin, mitä Marko on paljon puhunut näistä, niin esteettömyys tosiaan ei ole vain sitä, että on luiska-ovella, se on myös tunne siitä, että kuuluu joukkoon, on tervetullut ja että vaikka ne lonkerot voidaan sitten kantaa sinne pöytään tai antaa tuoppeina, kun järjen käyttö on sallittua. Yes. Posteri koostuu näistä suosituksista monille eri ryhmille toistuvia esteettömyystarpeita. Tässä on 10. Ehkä tärkeintä tässä on pyritty huomioimaan sellaisia asioita, mitkä hyödyttää monenlaisia eri toimintakykyjä tai toimintakyvyn rajoitteita. Eli täällä me käydään kaikkia tosi tarkkaan läpi, koska emme ihan niin syvälle ehdi, mutta esteetön pysäköinti, mistä Marko jo puhui, selkeä opastus ja tapahtumatiedot hyödyttää erityisesti näkövammaisia tai jos on hahmottamisen kanssa haasteita tai on vaikka autismin piirteitä niin, että se helpottaa, että tiedän, mitä tulee tapahtumaan. Esteetön sisäänkäynti on ihan minimi ja esteetön WC on toinen minimi. Se on, kohta kerron tarkemmin, mutta jos sitä esteetöntä vessaa ei ole, niin ei välttämättä pysty osallistumaan ollenkaan tapahtumaan, koska täytyy päästä tapahtuman aikana vessaan. Levähdyspaikat ja rauhoittumisalueet helpottaa monia, että on joku selkeä tila, missä käydä vähän siitä hälinästä pitämässä taukoa. Tämä koskee myös esimerkiksi penkkejä siellä, jos on pitkiä välimatkoja vaikka ulkotiloissa, niin pystyy välillä levähtämään. Hyvä valaistus, selkeä viestintä, visuaalista ja tätä visuaalisuutta mahdollisuuden mukaan tekstipohjasta ja ihan selkokielisyys on myös mitä voi käyttää. Tämä, mistä Marko puhui, avustaja
koskee myös opasta, eli näkövammaiselle tulkkia, kuulovammaiselle tai tukihenkilö maksutta. Ja ilman mitään ihan superraskasta byrokratiaa todistamista. Et jos se ei näy päälle päin, niin heillä usein on se ja kannattaa hyödyntää sitä, mutta myös niin kuin esimerkiksi minulla pyörätuolin käyttäjänä ei ole sitä korttia ja silti tarvitsen avustajan. Kuulovammaiselle induktiosilmukka tapahtumatilassa ja palvelupisteellä erittäin tärkeä. Ja sitten tämä, mistä on Marko antanut hyviä esimerkkejä, henkilökunnan valmius kohdata erilaisia osallistujia. Nämä on ehkä ne niin kuin kaikista tärkeimmät, mutta nämä ei rajoitu tähän. Ja suosittelen, että esimerkiksi Invalidiliitolla on aivan hyviä esteettömyyschecklistejä. Netti on pullolla erilaisia checklistejä, eli sieltä voi sitten täydentää ja sieltä voi katsoa, että mikä se on se esteetön sisäänkäynti oikeasti, koska tuohan ei vielä sitä kertonut, mutta tähän julisteeseen tulee sitten QR-koodilinkki siihen, että voit mennä katsomaan ne tarkemmat tiedot. No ketä nämä ihmiset on esteettömyystarpeiden takana? Tähän me ollaan tuotu 5 erilaista. Vähän nämä on toki nyt stereotyyppisiä, nämä ei ole kaiken kattavia, näitä on myös hyvin paljon erilaisia, mutta ollaan tuotu tähän Kari, jolla on liikkumisrajoite, kävelee itse, tasapaino on heikko. Tämä voisi ehkä olla myös Marko. Kyllä. Aivan hyvin. Eli tavallaan Marko on kuvannut hyvin tässä tämänkin webinaarin aikana niitä tarpeita, mitä tällaisella henkilöllä voi olla. Ja tähän on tuotu sitten tähän niin kuin kysymysmuodossa se, että mitä se ihminen ehkä miettii ja pohtii ennen kuin se tulee tapahtumaan. Eli Kari saattaa pohtia, että onko siellä hissit tai luiskat, jos on paljon portaita, pääseekö levähtämään, mihin mä saan auton tai missä se saattoliikenteen paikka on, kun tulen taksilla. Sitten meillä on Panu, joka on pyörätuolin käyttäjä, ja näitähän on myös hyvin erilaisia pyörätuoleja on, ja niillä on pikkusen erilaisia esteettömyystarpeita, mutta pääsääntöisesti tasoerot on pyörätuolilla tekemätön paikka, eli jos on pelkät portaat, niin ei siitä pyörätuolilla pääse. Esteetön vessa, avustajan tarve. Monet näistä kysymyksistä koskee toki monia näitä. Sitten meillä on Sanna, jolla on näkövamma. Hän käyttää jo valkoista keppiä, mutta on hyvä huomioida, että kaikki näkövammaiset eivät siis käytä valkoista keppiä. Ja näkövammaisesta ei välttämättä näe päälle päin, että he eivät näe kunnolla. Mutta heille on tosi hankalaa se tilan hahmottaminen ja liikkuminen. He saattaa vaikka törmätä helposti esineisiin, jotka ei siihen heidän pieneen näkökenttään osu. Eli kaikenlaisten törmäysvaarojen välttäminen on heille myös tosi tärkeää. Seuraava. Sitten meillä on Katri ja Kaisa, joilla on kuulo- ja viestintähaasteita. Eli meillä on siis ihmisiä, jotka ovat vaikka täysin kuuroja ja saattavat, joiden äidinkieli on siis viittomakieli. He myös monesti hyötyy selkokielisestä selkeästä viestinnästä, koska suomen kieli kirjoitettuna siis ei ole heidän äidinkielensä, vaan heidän äidinkielensä on viittomakieli. Ja sitten me saattaa olla kuulovammaisia, jotka kuulee esimerkiksi kuulokojeen kanssa ihan hyvin, mutta jos on hirveän hälyisä tila, niin se kuulokoje nappaa ääniä. Eli he tarvitsevat sitten sen takia sitä rauhallista tilaa ehkä keskusteluun. Ja esimerkiksi juuri tälle Kaisalle, kuulokojeen käyttäjälle, se, että siellä tilassa on induktiosilmukka, joka tuo sen äänen suoraan sinne kuulokojeeseen, on erittäin tärkeä. Ja niin kuin induktiosilmukka tosi isosti kuulovammaisten esteettömyyttä parantava asia. Onko tulkkauspalveluita mahdollista saada? Monella viittomakielisellä on oma tulkki mukana. Voidaanko tulkki asettaa jonnekin semmoiseen paikkaan, että tämä kuuro-ihminen pystyy näkemään sen, eli he eivät voi istua välttämättä vierekkäin, jos on vaikka teatteriesitys, eli mihin saa sen tulkin. Ja sitten meillä on Niko, joka on autismin kirjoilla, ja hänelle on tärkeää, että se tapahtuma on ennakoitava, selkeä, ja että hän pystyy helposti säädellä sitä ärsykekuormaa, eli hän voi vetäytyä johonkin vähän rauhallisempaan tilaan, jos se kuormitus menee yli. Että pystyykö hän vaikka poistumaan kesken kaiken, jos semmoinen tarve tulee, tai jos on esityksessä käytetään kovia ääniä, vilkkuvia valoja, niin kuin tehokeinona esimerkiksi, niin onko niistä tiedotettu etukäteen, että hän osaa varautua ja mahdollisesti poistua paikalta, jos on hänelle haastavia. Hyvin esimerkkejä, ja tämä ei ole kaiken kattava, mutta tuo toivottavasti vähän semmoista empatiaa siihen, että nämä ihmiset näiden tarpeiden taustalla on ihan aitoja, oikeita. Kiitos. Kyllä,
Kiitos Tea. Tässä ehkä tämän äskeisen osuuden tämmöinen, niin kuin pyrin vetämään sitä yhteen tällä virkkeellä, että me tavoitellaan sitä hetkeä, niin kuin semmoista tilannetta, jossa me sitten ikään kuin integroidaan nämä asiat meidän tapahtumasuunnittelu ja tuota prosessiin sitä alusta lähtien, niin silloin on niin kuin todennäköisempää, että ne tulevat sitten osaksi sitä tapahtumaa myös siinä toteutusvaiheessa sitten. No joo, mennään sitten siihen, että mitä me tässä kevään mittaan ollaan jo tehty eri tapahtumien kanssa ja mihin meidän kannattaa sitten jatkossa kiinnittää kenties vielä pikkusen enempi huomiota kuin tähän mennessä. Ja tämä kertoo tässä kohtaa sitten kuulumisia Iijoelta. Kiitos. Yksi tämän hankkeen tapahtumista oli siis Elävän Iijoen melonta ja soutu, ja kävimme viikko sitten viime viikon perjantaina Anitan kanssa, joka on linjoilla, ja Piian kanssa, joka on myös ilmeisesti linjoilla, kartoittamassa näitä tapahtumapaikkoja. Kyseessä on siis tosi fyysinen tapahtuma, viikon tai 5 päivää kestävä melonta ja soututapahtuma. Ja tässä ehkä ei ollut nyt tarkoitus mahdollistaa ihan kaikille tätä tapahtumaa jo sen tapahtuman fyysisen luonteen takia, ja se, että kun kuljetaan vesillä, niin esimerkiksi ne rantautumispaikat on väkisinkin osa haastavia. Tässä näkyy esimerkiksi me yhden paikan rantautumispaikkaa, ja kuvasta aina vaikea hahmottaa, mutta tuo rinne nurmikolla oli siis tosi jyrkkä tuonne joelle, ja itse pyörätuolin käyttäjänä sanoinkin siinä kartoitushetkellä, että en lähtisi edes avustettuna alas tuota rinnettä pyörätuolilla. Ja tämän ehkä kartoituksen tarkoitus olikin miettiä niitä keinoja, että miten voidaan mahdollisimman kuitenkin monelle mahdollistaa sitä melonta-tapahtumaa, vesilläoloa. Ja tässä tapahtumassa oli myös iltaisin erilaisia kulttuuriohjelmia, että miten voidaan sitten siellä rantautumispaikoilla ja leiripaikoilla mahdollistaa sitten osallistuminen, vaikka ei osallistuisikaan siihen itse vesitapahtumaan. Ja meillä oli Anita tuolta tapahtuman puolelta etukäteen miettinyt semmoisen jo valmiiksi lähtökohtaisesti helpohkon osuuden tästä viikon kestävästä reitistä, mihin sitten saatiin, tai on mahdollista keksiä saavutettavampia tapoja toteuttaa sitä. Mulla on tässä muutamia kuvia, jos Marko laittaa seuraavaan, että mitä me oikeastaan hoksattiin. Tosi paljon me puhuttiin vessoista. Tämä nousi siellä joka paikassa, ja Pia, joka oli mukana, niin totesikin tämän kartoituskäynnin jälkeen, että vessat kyllä puhututti paljon, mutta jos puhutaan, että ollaan niin kuin retkellä ja leiriydytään, niin silloin on siis pakko päästä vessaan. Ja täällä oli paljon ulkohuusseja. Monelle vammaiselle mukaan lukien minä itseni, niin puskapissa ei ole mahdollisuus, vaan tarvitsen vessan, tarvitsen istuimen. Ja me kartoitettiin sitten näitä huusseja, ja on mahdollista tehdä huussistakin, jos ei nyt täysin esteetöntä, niin esteettömämpi. Esimerkiksi sillä, että sinne oviaukko on tarpeeksi leveä ja että siinä on tasanne sen niin kuin oviaukon edessä 1,5 metriä kieltää 1,5 metriä, joka ei sitten, johon pääsee vaikka apuvälineellä tai huonosti liikkuvana, sieltä otetaan ne portaat pois ja että siihen on luiska. Toinen esimerkki on tässä kuvassa näkyy nyt tuossa oikealla reunalla, missä Anita ihanasti seisoo. Meillä oli useammalla paikalla, missä käytiin, niin tämmöisiä nuotiopaikkoja. Ja aika moni niistä oli tällainen umpinainen. Ja tuohan siis ei ole esteetön, koska ensinnäkään apuvälineellä ei pääse tuohon nuotion ääreen, vaan joutuu lähtökohtaisesti siihen ulkokehälle. Eli jää niin kuin fyysisestikin jo ulkopuolelle, jos siinä istutaan vaikka iltaa. Samoin, jos on vaikka tasapainon kanssa haasteita, niin on helpompi päästä tuohon nuotion ääreen, jos siellä on yksi avoin sivu, eikä tarvitse kömpiä tuon laudan yli sinne istumaan. Tai jos on vaikka proteeseja käytössä tai muuten vaan vähän heikompi tasapaino tai näkövamma, niin silloinkin on hyvä päästä. Tässä me todettiin, että tuo reuna, missä Anu seisoo, on kaikista turvallisin avata, koska tuo oli aika lailla siinä niin kuin tapahtumakentällä, laidassa kylläkin, mutta halutaan myös ehkäistä se, että vaikka näkövammainen ei vahingossa ajaudu sinne nuotioon. Eli avataan
jos se on tuollaisessa keskeisellä paikalla, niin avataan sieltä semmoinen sivu, johon ei vahingossa ajaudu, jos ei sitten taas hahmota. Ja tässä vasemmalla puolella näitä tavattiin myös muutama, että on tämmöisiä pirttipöytiä. Tämä oli itse asiassa Pudasjärven kaupungin alueella oleva taukopaikka, niin tästä voisi kaupungille laittaa palautetta, että tuommoinen pirttipöytä ei ole kovin esteetön. Siinä ei, tuosta kuvastakin jo näkee, että Anukin joutuu kurottelemaan esimerkiksi tuohon pöydän ääreen, eli et voi itse säädellä sitä etäisyyttä siihen pöytään, ja jälleen apuvälineen kanssa ei pääse tuohon istumaan kunnolla. Vaan seuraava. Ja meillä oli siellä myös tämmöinen yhdessä kohteessa tämmöinen pressusauna, josta erityisesti katsottiin sitä kulkua sinne. Ja tuo, missä nyt Anu taas hienosti demonstroi, siinä on siis jyrkänne. Ja jo turvallisuuden näkökulmasta, niin tuo jyrkänteeltä putoaminen olisi hyvä estää käsijohteella tai tuttavallisemmin sillä kaiteella. Sen takia tuossa on hienosti demonstroitu liikkeen avulla sitä, että tästä on mahdollista tippua. Myös tuo oli haastava paikka monin tavoin tuo pressusauna, mutta siis kuulemma erittäin hyvät löylyt. Sinne pääsyä olisi hyvä helpottaa esimerkiksi tekemällä kunnon laudoitus, terassin jatko ja käytännössä pitkospuut tuohon, että sinne juurakon yli pääsee. Ja sitten tässä näkyy toisessa kuvassa vähän sitä itse saunaa, niin saunassa kiuas olisi hyvä suojakaitein eristää, että sinne ei vahingossa ajaudu. Saunassa olisi hyvä olla niitä käsijohteita, että lauteille kulkeminen helpottuu. Ja sitten se, mikä juuri tuossa pressusaunassa oli, niin se oli aika matala. Eli siellä oviaukot oli keskimääräistä matalammalla. Jos on yli 170 senttinen, niin siinä on riski, että otsa törmää. Eli ne on hyvä merkitä sitten juurikin niillä huomioraidoilla. Ja nyt ehkä jo käyttäisin niitä keltamustia, ärhäkän värisiä, ei niin kauniita, ihan siis turvallisuuden vuoksi. Mutta tässä on esimerkki siitä, miten pienilläkin asioilla voidaan tehdä saavutettavampaa, esteettömämpää, ei välttämättä täydellistä, mutta mahdollistetaan ja helpotetaan ja tehdään turvallisemmaksi monenlaisille eri toimintakyvyille. Niin iso kiitos Anitalle ja Elävän Iijoen Melonta- soututapahtumalle, että te olette näin esimerkillisesti pohtimassa tätä asiaa ja tekemässä sitä mahdollisempaa. Hienoa. Kiitos Tea ja Iijoki. Mä otin tähän muutaman kuvan myöskin niistä tapahtumista, joiden mä itse olen tehnyt kevään aikana töitä. AK olikin siellä linjoilla näköjään, ainakin alussa olit, hei vaan. Tämä liittyy Irkku-festivaaleihin. Vasemmalla on yksi tapahtumapaikka, jossa teillä on ohjelmaa festivaaliaikana, tästähän me puhuttiinkin. Ja nyt jos me ajatellaan, että esteettömän sisäänkäynnin määritelmä on se, että kynnys on korkeintaan 2 senttiä ja ovi on vähintään 80, niin kumpikaan ei tässä toteudu. Ja sitten varsinkaan se ovi ei nyt aukea sitten automaattisesti. Sitä nyt ei mikään laki määrääkään, mutta se on ihan mukava lisää. Eli käytännössä tämä vasemmanpuolimmainen tapahtumapaikka, niin se ei ole sitten esteetön. Kun taas sitten tämä oikea, se on sitten Oulussa Valveelta, joka on itse asiassa yksi kenties parhaimpia esimerkkejä kuitenkin meidän kaupunkirakenteessa siitä, että sinne on helppo päästä sisälle. Ja vaikka se on talona vanha, niin se on kuitenkin siellä on panostettu siihen asiaan. Ja mä tykkään itse siitä, että se on toi ovi aukeaa liiketunnistimella, että siinä ei tarvitse olla edes sitä nappia. Mutta Irkku-festivaalille haluan siitä kehua, että olette lähteneet kenties Suomessa ekana niitä ohjeita kirjoittamaan liittyen esteettömyyteen tai saavutettavuuteen ylipäänsä. Ja nythän meillä on sitten tämän kevään aikana niitä yhdessä työstetty eteenpäin sitten ja toivotaan, että ne on sitten taas tätä vuotta varten vähän paremmat kuin aikaisemmin. Sitten tässä on 2 kuvaa Rapumajalta. Me ollaan tästä sitten Harrin kanssa näitä asioita käyty keväällä läpi. Ja vasemmanpuolimmainen kuva esittää kylttiä, joka on Rapumajan portin pielessä. Ja nyt varmasti on ihan turvallista sanoa, että olipa ihmisillä niin kuin rajoitteita tai eikö ole, niin
kyseessä on kyltti, josta ei saa selvää. Ja tämä on hyvä esimerkki siitä, että mitä se tarkoittaa, kun se saavutettavuus on kaikille hyödyksi, eli se, että siitä on kaikille hyötyä, että kyltti on semmoinen, mistä saa selvää. Oikeanpuolimmainen kuva osoittaa tai kertoo siitä, että niin kuin tuossa menee taas hyvin todeta aikaisemmin, että me ei välttämättä aina olla siinä tapahtuman kävijän roolissa, me voidaan olla myös esiintyjän roolissa ja tässä on tämmöinen pieni lava sitten, joka nököttää siellä majan pihan perällä ja nyt sitten mikäli olisi esiintyjä, joka esteettömyyttä tarvitsee, niin tuohon lavalle ei sitten pääse. Ja tästäkin me ollaan keskusteltu, että kenties tuonne taakse sitten Harvian kuulemma kätevä käsistään, niin hän sitten operoi sinne semmoisen, että sinne pääsen sitten luiskaa pitkin tuonne lavalle. Tässä on sitten, tämä liittyy Oulu Prideen, ei ehkä taida olla sieltä porukkaa linjoilla, mutta tässä on 2 kuvaa, jotka kertoo siitä, että Oulu Prideissa on siis 2 eri bileet perjantaina ja lauantaina, ja kun mä tähän hankkeeseen tulin tai me alettiin työskennellä yhdessä, niin he kertoi mulle, että he aikoo pitää perjantai-bileet 4-5, jotka sen tietää ja on siellä käynyt, niin se on siis 3-tasoinen paikka, joka on erittäin esteellinen. Ja minä sitten kerron heille, että no tehän tietenkin voitte tehdä niin, mutta on teidän hyvä tietää, että se on syrjintää, jos te niin teette. Ja kenties sitten sen motivoimana niin osittain sitten se paikka vaihtuu sitten valveaksi, joka on esteetön paikka pitää bileitä. Mutta jotta sitten haluan myös kehua Oulu Pridea, niin oli se, että me ollaan yhdessä suunniteltu, tai mä vinkkasin heitä kehittämään tämmöisen esteettömän tai lyhennetyn kulkureitin heille, jotka ei sitä koko reittiä jaksa marssia. Ja kun kävin katsomassa sen reitin, niin se oli, mä voin sanoa sitä esteettömäksi ihan oikeastikin, että se oli kyllä hyvin suunniteltu. Siellä ei ollut oikeastaan mitään semmoista, mitä olisi tarttunut mun siihen kiinnittää huomiota. Toki se, että me ollaan kaupunkirakenteessa, niin siellä on mukulla kiveä, joka niin kuin vähän tärjyttää ikävästi, mutta se oli kyllä hyvin suunniteltu. Ja tuossa kiireessä Harjan kehut jo unohin, eli Harja haluan kehua Rapumajaa siitä, että olit kuitenkin, tai kun käytiin siellä katselmaamassa, niin olit sitten sitä kaidetta, eli käsijohdetta sinne rakentanut siihen puoleen, missä sitä vielä ei ollut, että se oli, ja muutenkin tietenkin oot niinku, ja kaikki olette ollut hyvin vastaanottavaisia näille vinkkeille, mitä ollaan käyty läpi. No sitten tämä liittyy Pohjoisen Operakomppanian tapahtumaan. Tuossa vasemmalla on kuva voimalaitoksesta, joka on osa heidän teossarjaansa. Ne on erittäin esteellisiä paikkoja. Oikealla nähdään kuva jonka pyysin tekoälyä tekemään, kun kyseessä on podcast-sarja, eli silloin niin kuin ollaan lähdetty miettimään, että mitä tarkoittaa tai miten voidaan niin kuin esteelliseen paikkaan, johon ei pääse niin kuin fyysisesti paikalle, niin sitten miten voidaan se teos tai osa siitä tuottaa sitten muussa muodossa niin, että se on sitten kuitenkin koettavissa muulla tavalla. Ja siitä haluan kiittää, että olette lähteneet miettimään sitä noinkin innovatiivisella tavalla. Nyt koska meillä aika juoksee, niin mä päädyin siihen, että tämä sinällään hyvin tärkeä aihe taiteen vapaudesta ja esteettömyydestä, niin tämä saa luvan jäädä seuraavaa webinaaria varten. Mutta se jääköön teille sinne muhimaan mietintämyssyyn, että miten tätä asiaa voidaan itse kunkin teidän tapahtumissa kehittää.
varmaan sitten meillä tässä hankkeen mittaan tulee siihen varmasti vinkkejä. Ja sitten kun aikanaan tuo podcast-sarjakin sitten valmistuu, mistä äsken mainitsin, niin sekin voitte sitten päästä kuulemaan. Mä haluan lopuksi jättää teidät 6 vinkin huomaan, eli se, että kun te haluatte lähteä kehittämään teidän tapahtumanne saavutettavuutta, niin mä uskon, että näiden 6 vinkin kautta se onnistuu. Eli tunnistakaa se, että mikä se teidän polkunne on, mitä on ne stepit, jossa teidän henkilökunta tai vapaaehtoiset niin kuin kohtaa teidän tapahtumakävijät. Kartoittakaa se nykytilanne, lähtekää kehittämään sitä eteenpäin. Viestikää, miten se asia on nyt. Okei, kaikki ei ole vielä ehkä ihan niin kuin kaikilta osin niin kuin täydellistä eikä tarvitsekaan olla, mutta kertokaa, miten se on ja panostakaa siihen laadulliseen kuvaukseen ja jättäkää se arvion tekeminen sitten henkilölle itselleen. Kouluttakaa teidän henkilökuntaa, että he tietää oman roolinsa tässä prosessissa, että he osaa kohdata asiakkaita niin kuin se on sillä, että he tuntevat olonsa tervetulleeksi. Kysykää palautetta ja kysykää sitä myös tästä asiasta, koska se on aina tapa, miten te saatte polttoainetta teidän kehittämistyölle ja sitten sen jälkeen kehittäkää tämän saamanne palautteen pohjalta sitten sitä teidän toimintaa paremmaksi. Ja lopuksi mä toivon sitten teiltä kommenttia siitä, että tämän 2 tunnin pläjäyksen jälkeen, mitä teillä jäi mieleen ja mikä on sellainen yksi asia, minkä te haluatte nostaa esille? Tuija, ole hyvä. No ensinnäkin kiitokset. Tosi loistavaa, että järjestetään tämmöistä seminaaria ja tietoa, joka siis todellakin on tarpeen ihan varmaan joka paikassa. Ja no muuta siitä haluan, mutta semmoisen ehkä jokaiselle mietittäväksi, mikä olisiko ollut 5 vuotta sitten, niin yksi meidän kävijöistä, tällainen neliraaja CP-vammainen, joka totesi lähtiessään, että täällä on ihana käydä, kun kukaan ei tuijota. Eli niin kuin itsellenikin silloin, vaikka niin pitkään on ollut tekemisissä niin kuin erityisryhmien kanssa, niin jotenkin se silmiä avaava homma siitä, että niin kuin teillä oli puhetta siitä elokuvateatterista, että miten haluat, että kuulutaanko vai ei, mutta että semmoinen, niin kuin, vaikka nyt on kysymys siitä, että pitää olla esteetön, mutta että näihin ihmisiin suhtaudutaan kuten kehen tahansa muuten. Ja se oli musta loistava kommentti ja sitä kannattaa miettiä, että miten päästään siihen, että mikä tahansa erityisryhmään kuuluva henkilö ei koe itseään, että jää ulkopuolelle, vaan että tänne voi tulla rauhassa ja kukaan ei tuijota eikä ihmettele. Kiitokset. Kiitos Tuija. Erittäin hyvä. Mä voin chatista sanoa muutamia kommentteja. Kiitos kun olette laittanut ja saa laittaa lisää. Saa myös avata vaan mikin ja kommentoida. Minealta täysin esteettömän tapahtuman tekeminen on lähes mahdotonta. Se on totta haastavaa. Asioita voi kuitenkin parantaa ja kehittää ja asioita pitää parantaa ja kehittää. Ja asenne ratkaisee ainakin siltä osin, että se vaikuttaa siihen aloittamiseen, että lähteekö tekemään sitä esteettömyystyötä. Ja Pohjoiselta operakomppanialta tärkeimpänä on jäänyt mieleen vaikuttamismahdollisuus, eli on ollut hyviä konkreettisia ohjeita ja neuvoja, on ollut hyödyllisiä tärkeitä. Kiitos, kiva, että niitä jäi mieleen. Ja vaikutetaan niihin asioihin, mihin pystytään vaikuttamaan. Ja Rapumajalta viestintään liittyvä, että keskity kuvailemaan tilannetta, ei vaan luule, että on esteetön. Voin sanoa, että semmoisen ihmisen, joka ei itse tarvitse esteettömyyttä ja ei ole kouluttautunut aiheeseen, on yleensä lähes mahdoton sanoa, että onko joku asia esteetön vai ei. Eli valitettavasti me esteettömyyttä tarvitsevat olemme oppineet olemaan luottamatta vammattomien sanomaan, että tämä on esteetön.
Ja se on se syy, miksi me tarvitaan ne tarkemmat tiedot siitä, että mitä se nyt tässä tapauksessa tarkoittaa. Niin kuin minäkin totesin, niin täysin esteetöntä tapahtumaa ei ole. Siksi se esteetön on ehkä vähän liikaa luvattu monesti. Ja se, että mitä Markokin puhuu siitä pettymisestä, jos luvataan liikaa, niin kuvataan se tilanne niin kuin se on mieluummin. Ja sitten, että tärkein oikea oivallus on ollut täällä eräillä, että esteettömyys kulkisi tapahtuma tilasuunnittelun mukana alusta asti. Silloin se on helpoin ottaa huomioon. Kyllä. Kiitos. Kiitos. Ja hei, minä olen laittanut palautelinkin. Please käykää antamassa palautetta webinaarista. Arvostaisimme sitä todella. Kiitos. Kello on 12. Haluaako Marko sanoa viimeiset sanat? Mä sanon vaan, että kiitos kaikille ja toivottavasti saatte tästä uusia eväitä teidän kehittämistyöhön. Ja hankehan toki jatkuu vielä tosi pitkään, että varmasti tässä tapahtuu vielä kaikenmoista. Mutta tosiaan antakaa meille palautetta, niin sekin auttaa taas meitä kehittämään paremmaksi. Kiitos. Ja seuraava Saavuta-webinaari tosiaan syyskuun lopussa 30.1. Silloin puhutaan sosiaalisesta saavutettavuudesta, niin tulkaa mukaan. Ja mä sanon vielä, täällä on kysymys, että tuleeko linkki myös sähköpostiin, niin tulee. Ja se on ollut mukana myös siinä viestissä, minkä laitoin, missä oli tähän webinaariin osallistumislinkki. Ja lähetän materiaaleja ja toi infolappunen, mistä teäkin puhuu, niin tulee mukana myös. Ja tervetuloa mukaan myös seuraavaan Saavuta webinaariin 39. jolloin puhutaan siitä sosiaalisesta saavutettavuudesta. Ja siellä varmaan puhutaan nimenomaan tästä tuijottamisesta ja tällaisesta, niin kuin, että kokeeko olonsa tervetulleeksi näistä asioista. Mukavaa kesää kaikille. Kiitos samoin.